tänään ammattipuhuja podcastissa pidetään ensimmäistä kertaa niin kuin sille virallisesti hauskaa, koska meillä on vieraana positiivisuusvalmentaja ja nauruspesialisti Tarja Kupias. Hän on täällä tänään. Moi, mikä meininki? Aivan mielettömän hyvä meininki. Kiitos, että raivasit aikataulusta tilaa sen verran, että pystyt tulemaan no, viihtymään kanssamme ihana, että puhumaan, tänne. puhumaan puhumisesta. Mm. Ja kaikkea mitä siihen liittyy. Ja tämän kauden perinteen mukaisesti niin me ollaan tässä sokosotia Presidentissä alakerrassa olevassa auditoriossa, Mut nyt kun mä vähän fiilistelen tätä, niin täällä on vähän liikaa valoja, Eks niin? Ja. Me, mun, mun mielestä me voitaisiin tehdä tälle jotain, lisätä tunnelmaa. Sapi? Tehän niin. Simsola bim, ananassa käymä. No Noni, kato, paljon parempi. Wow. No Sullahan niin. on tällaisia taikurin kykyjäkin. Niin on, vähän alkemistin vikaa. He, mutta tota, mua rupesi jo suute kuivottaa sen verran paljon, että, että otetaan sitä kombuchaa tällä heti alkoon. Niin tota, nyt saat valita, kun saat vieras, niin, niin mikä, mikä maku resunoi eniten. Oi, oi, oi. Mitäs täällä on? Siinä on no persikka. persikka. persikka, persikka, on mulle kyllä ihan Loistavaa. Joo, kombucha on tosi hyvää. Toimii. Skol. Mm. Aloitetaan mm. siitä, että mistä sä oot kaikista eniten innoissa tällä hetkellä? Tulipas kysymys <laughs> heti <laughs> niin. Mä olen itse asiassa niin monesta asiasta no, no, mua, että... No on valitse muutama sitä yksi tai no, okei, okay, mä oon innoissani siitä, että mä oon muuttamassa Loviisaan. Okei. Okay. Ja se on aika, aika, aika innostava asia. Siellä odottaa paljon Uusia, uusia juttuja. Okei. Okay. Mikä on niin ensisijaisesti niin innostavaa siitä, että muutat Lovisaan? Sä oot nytkin asunut jossain. Kirkkon. Okay. Joo. Joo. Mutta Lovisossa nyt onkin sitten sellainen, ää, siellä on ää, oikeastaan, mä koen, että siellä on samanhenkisiä ihmisiä kuin minä. Eli vähän tällaisia hulluja ja, ja tota, vähän suuruuden hullujakin. Eli, eli tota, sinne on rakentumassa. on sellainen Hilding Business Park, okay. jota lähdetään rakentamaan niin isolla kädellä. Ja, ja, ja tota, sinne on tulossa kaiken näköisiä ihania yrityksiä, nimenomaan median ja viihteen alan ja, hmm. ja, ja tota, kulttuurialan yrityksiä. Ja, ja tota, Mä oon saamassa sieltä kans itselleni tilat ja yhteisöllisyyttä. Joo. Nyt se yhteisöllisyys on mulle niinku tosi tärkeää. Kun mä oon itse asiassa niin älyttömän monta vuotta tehnyt yksinäni töitä, niin on ah. ihanaa päästä niinku osaksi jotain yhteisöä. Hmm. Se on hyvä, että itä maallakin tai itäisellä uudella maallakin tapahtuu jotain välillä. Siellä on muuten niin hiljaista. Mä oon itse länsi-uusimaalainen, niin <laughs> Vähän aina kettuilla. Niin. Ei, Lovisa on tosi kiva, kiva alue kyllä ja hyvä, hyvä että sinne tulee tule myös meidän toimintaan. Niin se kuulosti niin hyvältä. Mä kävin eilen, eilen pyörähtämässä ensimmäistä kertaa elämässäni Lovisa keskustassa. <laughs> <laughs> Joo. Niin kuin huomaamme, niin sulla on nauro aika herkä, Aika herkälä, herkälä. Aika herkässä. Ja tota, olet siis nauruspesialisti ja olet myös kirjoittanut aiheesta kirjan, johon tullaan syventymään tuokion kuluttua vielä vähän syvemmin. Ja, ja tota, positiivisuusvalmentaja on, on mm -hmm. aika, aika niin kuin silleen har, harvojen käytetty termi vielä näinä päivinä ja mennään tuokion kuluttua myös siihen. Pysykää linjoilla. Suomen ensimmäinen puhumiseen ja puhujiin keskittyvä podcast. Suomen eturivin puhujat haastattelussa tutkitaan, mitä on olla ammattipuhuja, mikä on puhuminen ja miten sinäkin voisit ryhtyä puhujaksi puhumaan vielä tarkemmin sinulle tärkeimmistä asioista. ammattipuhuja.fi kautta podcast. Me ollaan takas. Jee! Yeah. <laughs> Toi oli hyvä. Tätä, ää, mut palataan ensiksi tuohon niin alkulähteelle. mennään aika taaksepäin ja mua kiinnostaa tietää, että mikä oli alkuperäinen suunnitelma. Mitä sinusta piti tulla isona? Ää, mulla ei ollut oikeastaan lapsena niinku sellaista mitään, että mikä musta tulee isona. Mutta 18 vuotiaana mulla oli ihan selkeä, että mä haluan äänittäjäksi. Meillä oli silloin tyttöbändi ja mä oon kotosin ja meillä oli siellä äänitystudio ja, ja, tota, ja, meitä pidettiin vähän kuin kukkaa kämmenellä, kun meitä oli neljä tyttöä, eli me saatiin siellä studiossakin ihan tota, kaikennäköisiä demoja aika ahkeraan. Ja sitten musta oli tosi kiva katsoa, kun se miksaa ja siinä liikutteli feidereitä ja käänteli potikoita ja silloin mä päätin, mä haluan äänittäjäksi. Hmm. Ja niin kuin tulikin. Okay. Siihen hmm. meni kyllä aikaa, kahdeksan vuotta, ennen kuin, ennen kuin mä pääsin sitten niin kuin Ylelle. Yle oli siihen aikaan ainut Joo. taho, missä koulutettiin ääni-ihmisiä. Ja mistä ylipäätään se pääsi tekemään? Missä ylipäätään edes <coughs> pääsi tekemään, kyllä. Niin. No nyt tänä päivänä tilanne on pikkasen erilainen. Vähän. Kun nyt me täällä pyöritetään kanssa tota muutamalla kameralla ja, ja, ja äänitetään tämmöisessä tilassa ja melkein missä tahansa voi. Ja vaikka täällä nyt on taustahälyä, me voidaan nyt tässä vaiheessa näyttää yleisölle, että miltä tämä kuulostaa. Ja no ja sitten menee filteri taas päälle. Me pystytään aika paljon prosessoimaan niin kuin ihan softallakin niin kuin jälkikäteen. Ja jos kuuluu tänään rätinää tuossa, niin. Niin tota, se johtuu siitä, että meillä ei ole limitteriä käytössä, että jos meidän jälkeen... nauru... <laughs> nauru pistää tätä punaiselle liikaa, niin mä yritän vähän sitä pehmentää niin sen, sen jälkeen. Näinkin myös audio- ja videotekniikan hifistelijänä ja, ja innokkaana, niin voitko antaa semmoisen ka pikaisen kaaren, että siitä asti. Milloin se oli muuten, kun sä aloitit äänittäjänä? Mi minä 87 on. Okay. on. No, voitko vähän kuvailla, että miltä se näytti, millaista kalustoa oli käytössä? No siihen aikaan siis sehän oli, niin kuin kaikki oli isoa. Niin. <laughs> Miksauspöydät oli valtavan kokoisia ja, ja sitten myöskin, että siihen aikaan kuultiin 80-luvulla keikoilla, niin, niin kaikki niin äänentoiston laitteistot oli ihan älyttömän isoja. Ka Kaiutin kaapit oli siis sellaisia niin kuin järkäleitä. Joo ja nyt, nyt, ne on niinku sellaisia, <tosia> ei nyt ihan vielä tulitikkulaatikokokoisia, mutta ei mm. paljon puutu mm. edes, että, et tota, se, se, niin se, koko luokka on muuttunut radikaalisti, ne oli hirveän painavia ja nyt kaikki on kauhean kevyyttä, kaikki ei tehdä läppärillä, et, että niin. minäkin teen äänitykset nykyään, mulla on vaan läppäriä ja etuaste ja mikki ja that's it, sillä mennään. Et on, se, se, on muuttunut niin radikaalisti, että huh, Siihen aikaan niin vielä jokaiselle efektille piti olla se yksi oma laatikko, kun se hoiti vaan sitä tiettyä yhtä Kyllä. asiaa. Ja nykyään se voi olla niin kuin satoja efektejä. Niin. Ja siihen aikaan, kun oli, oli, sitten, että esimerkiksi studiossa, niin, niin raitoja 24 oli jo niin oikeasti tosi kova juttu. Että eihän sen sen, että sit yleensä oli vielä, että jos haluttiin niin enemmän raitoa, niin sitten oli kaksi, 24 raitasta nauhuria esimerkiksi pyöri samaan aikaan. Ja, ja, sitten tuli tietysti miksauspöydissä, että jokaiselle oikeasti niin kuin kanavalle, siellä oli niin kuin on, oma, omalle, yhdelle raidalle oli oma kanavansa ja, ja sitten jos ajatellaan, että jos oli <coughs> Jos oli 48 kanavaa kiinni, se oli ihan järjettömän kokonaisi mm. Ja tänä päivänä niinku, raitoja voi olla, mullakin läppärissä, mitäköhän siellä nyt on, lähes sata. Joo. Ja, ja sit, et, et se on muuttunut niin hirveästi, että kun analogiaika oli se ja nyt on digitaaliaika, niin, niin tota, oli opettelemista nimittäin analogiaajasta pois. Niin. Ja analogia, niin myös... Öö, tarkoitti aika pitkälti niinku lineaarista. Tai että et, et se oli niinku eri tapakin niinku käsitellä Joo. Niinku ääntä. Joo. Joo, ja, ja, myös videoita, jos haluat. Mä muistan, kun mä aloitin leikkaa, niin leikattiin siis lineaarisella. Ky et, et nykyään, kun voidaan vaan pilkkoa ja tälleen laittaa mihin tahansa, niin jos sä halusit siirtää ton palasen tohon, niin se tarkoitti sitä, että sun piti niinku äänittää tavallaan se koko homma niinku uudestaan, niin sä sait sen istumaan siihen. tietenkin pystyy napsi, mutta jos magneettinauhoilla, niin et sen no, pysty niin leikkaamaan. Nimenomaan. Ja siis se, mä oikeasti ihan fyysisesti niin kuin nauhaa, että jos ajatellaan stereona äh, nauhaa, niin tota, yleisradiossakin kun leikattiin, niin sitä leikattiin ihan fyysisesti. Niin. Ja, ja päälle. sitten teippiä te, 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 <lain> <lain> tota, Se oli aika mielenkiintoista aikaa. Hmm jos miettii niinku niin on myös muuttunut tässä reilun 30 vuoden aikana aika paljon, että, että, jos siihen aikaan halusi tehdä jotain sisältöä, niin piti joko vuokrata useilla tuhansilla markoilla sellaisen ison, ison kameran, että pääsi tekemään, tai että jos oli harva ja valittu, että pääsi jonnekin Yleisradion studioon niin tekemään mm -hmm. verrattuna siihen, että tänä päivänä niin kaikki menee, menee niin täällä, ja sulla voi olla miljoona yleisö, että samalla on ehkä vaikeampi niin koska on niin paljon vaihtoehtoja Kyllä. ja on niin paljon tekijöitä, Joo. mutta samalla onhan tämä niinku homma helpottunut silleen. Niinku ihan, oikeastaan mun puhujaurani on alkanut, niin kuin, jos puhujaurasta voidaan puhua, niin tota, Aki Sirkesalon kanssa juonnettiin Tärinatorin äh, Tarinatorin toivelevyjä tuossa hmm. 80-luvun lopussa. Joo. Ja sitten mä tein radioon kovan päivän iltaa ja juonsi jotain sävellahjaa ja jatsradioja ja jotain tämän tyyppisiä. Hmm. Että sieltä alkoi oikeastaan se mun niinku radio, en, nyt voi kutsua itseäni miksikään radiotoimittajaksi, että sen verran vähän aikaa tuli tehty, mutta kuitenkin, hmm. et sieltä se sitten lähti. Hmm. Tästä, tästä, inspiroituneena niin tota, pitäisi pitäis pyytää ammattipuheen podcastiin myös jonkun, jonkun radiotoimittaja, joka hmm. tekee sitä niinku jatkuvasti, että jos sulle tulee ideoita, että kuka se voisi olla, niin, niin laita ihmeessä. Tai jos sulla on ideoita, me joo, on, tullaan on, siihen joo. myöhemmässä vaiheessa, että ketä, ketä muita vieraita voisi vois tulla. Mutta tota, sitten siitä niin äänittäjän maailmasta, niin, niin avaa vielä vähän, että, niin kun, että mitä siihen niin liittyy. Sä oot tehnyt paljon myös piikkauksia. Ja sitä Olen. kautta me myös, myös tunnetaan Joo. toisemme. Mäkin teen niitä, niitä paljon ja se on ihan oma maailmansa, oma Sit, kyllä. ammattipuhuja. Kyllä. Maailma pitää muistaa, että ammattipuhuja ei ole vain se, joka käy tämän tyyppisissä tiloissa niin puhumassa isolle yleisölle, vaan ammattipuhujia on niin erilaisia. Ja onhan siis tota, spiikkauksien tekijä, mainospiikkauksien tekijä, niin ammattipuhuja, jos joku. Niin, tota, ker kerro vähän siitä, siitä maailmasta. No joo, mä oon kymmenisen vuotta nyt tehnyt niinku niitä, eli ka kaiken ähm, radio- ja tv-mainoksia ja sitten niinku tänä päivänä varsinkin kaiken videot on yleistynyt tosi paljon. Tehdään animaatiovideoihin voiceoveria. Niinku voiceoveria ja, ja, ja tota, ton tyyppisiä, että, että kyllä sitä ihan laidasta laitaan on tullut niinku betoniviemärin asennusohjeesta <laughs> onkin! johonkin sitten niin kuin luonto, ää, oliko se nyt Pallas Tunturin luontokeskus tai joku sellainen joo. siellä on, niin sinne tällainen AV-esitys, missä on, niin kuin mm. sai olla niin kuin luontodokkarin ah. <laughs> Tapa, Joo, Joo, siis just tämä tällainen, niin kuin, että ihan laidasta laitaan niin kaiken näköistä mm. ja se on, se on kyllä tosi kivaa. Mä tykkään tosi paljon ja sitten varsinkin kun pääsee kun tulee sellaisia tilauksia, että pääsee niin kuin esittämään jotain roolia, että on, to, on tällainen niin kuin keskustelu, että mies ja nainen keskustelevat jostain asiasta, joku mainos siis tällainen mm. ja muuta, niin sitten kun saa heittäytyä rooleihin ja tehdä vähän tällaista, niin kuin, ei ihan sitä perusjuttua, niin se on kyllä myös tosi kivaa. No, mitkä on suurimmat haasteet, mitkä on sun mielestä vaikeimmat niin tuossa maailmassa, vaikeimmat asiat, tälle niin esiintyjän kautta puhujan näkökulmasta? Ähm. Tai mitä tulisi ottaa huomioon? Mitäköhän, no, no siis, no niitä haasteita on hirveän paljon. Ähm. No oikeastaan yksi on sellainen, niin kuin, mikä mä pyrin pitämään, on, on selkeys. Niin kuin, että se on selkeää, selkeästi artikuloitua, ja siitä minua on kiitettykin. Tota, e, e, Sitten on, on nimenomaan niin kuin ne, että se, mikä olen huomannut itse asiassa, mikä on monelle speakerille tosi vaikeaa, on perustekstin lukeminen, siis sellaisen niin kuin asi, perusasiatekstin, että sen pystyy, pystyy puhumaan niin, ettei se mene mm. Se on itse asiassa tosi haastavaa. Se on. Myös dramaattisena näyttelijänä tunnistan <laughs> Niin, koska on helpompi itse asiassa niin, heittäytyä on. johonkin rooliin, on. kuin kun olla oikeasti niin sellainen, että mullakin on on niinku aika elävä mm. speakeri. Niin sitten kun tulee välillä oikeesti sellainen, että pitää pitää intonaatio hyvin tasaisena ja puhua sille niinku niinku oikeesti vähentäneen niin, kuin, niin kuin vähän, vähän niinku harmaasti, harmaasti vähän harmaasti. niin kuin melkein tylsästi. Kyllä, mm. joo. Niin sitten sitten tota, se, se on vaikeaa. Se on mulle vaikeaa. Kyllä, mä Heittän ymmärrän sen. Ja ymmärrän myös syyn, että miksi. <laughs> miksi se on, voi olla vaikeaa. tämä on siinä mielessä niinku relevantti, joko saattaa miettiä, että miksi nyt tässä vaiheessa puhutaan jostain spiikkauksista. Mutta mä suosittelen ehdottomasti kaikille ammattipuhujille, jotka haluavat lavoilla, niinku tehdä joko kaupallisesti, mm. antaa äänensä, johonkin, tai sit ihan vaan itsekseen niin kuin treenaa ja kuulostaa, kuulla, että miltä se kuulostaa. Koska ne on työkaluja, mitä voi myös käyttää lavalla. Siis ei ole Kyllä. tylsempää Kyllä. kuin joka tulee vaan niinku lukee tekstiä. Mutta jos sä yhtäkkiä voitkin mennä niin puhujana, sä voit mennä tähän. Ja sitten niinku sekunnissa sä voit vaan niinku nostaa sen ja tulla tosi vahvasti läsnä olevaksi, ja osoittaa jotain tiettyä, ja sitten sä voit mennä niinku hyvin miellyttäväksi, että sä pystyt niinku dynaamisesti muuttamassa sun ääntä, sitä sun roolia siinä tilanteessa, niin se antaa myös sun puheelle tai sun valmennukselle tai äh, naurusessioille niinku dynamiikkaa ja Joo. mielenkiintoa. Kyllä, kyllä. Ja se on onneksi niinku, se on, että mä en ole opiskellut millään tavalla mitään ääninäyttelemistä eikä mitään sellaista, mm. mutta se tulee jotenkin aika luonnostaan. Mä, mä voisin näin sanoa, että ei ole kukaan muukaan Suomessa oikeasti. Siis mm. ei opeteta missään. Niin ei, siis niin. oli teatterikorkeakoulussa, meillä oli, niinku, meillä kaksi päivää niinku radio. Joskus saattaa olla pitempiä radiokursseja, mutta ne on niinku hyvin, hyvin niinku pieniä, että siis hyvin lyhyitä. Meillä oli Pirkka-Pekka Petiluksen kanssa pari päivää Ylen studiolla, missä hassuteltiin. ja näin, että se oli, se oli niin kuin siinä. Et kyllä se, niin kuin se oikea koulutus ja opetus tulee siitä, että vaan tekee, tekee niitä. Joo. Ja tuosta harmaasta vielä, niin, niin mä sain aikanaan niin hyvän koulun sille, että mä, tota, ennen kuin mut digitalisoitiin, koska hän myös speakerit enemmän, entistä enemmän digitalisoidaan kyllä. valitettavasti. Näin, ja, ja tota, ollaan mietitty kanssa, että kenttä miettii, että ruvetaanko tekemään noita äänikirjoja ää, niin kuin näillä digiäänillä. Jotkut niistä alkaa kyllä kuin aika vakuuttavia jo, että tietyissä konteksteissa niin se voi olla vaikea niin kuin erottaa, mutta kyllä niistä, niistä puuttuu sielu, niistä puuttuu se, mm. se tulkinta. Näin, niin tota, mä aikanaan äh, luin siis satoja tunteja äh, sanomalehtejä näille näkövammaisille. Okay. Mä luin ja useita kertoja viikossa. Se oli todella mielenkiintoinen projekti. Just tämän takia, että miten mä luen jonkun niinku tavallisen uutisen, koska kaikki ei voi olla silleen, että viime tiistaina kello 12.32 kaksi miestä pakeni punaisella korolla. Se ei voi olla niinku sitä koko ajan, ei. vaan se pitää olla semmoinen niinku miellyttävä Ääni, miellyttävää kuunnella ja pieni niin kuin, kulmassa, mutta samalla tarpeeksi harmaa, että se ei ole niin kuin, ra raskas, koska sekin on, sitäkin on raskasta kuunnella, jos, jos on liian Joo. elävää. Joo, se on ihan totta. Niin? Joo, kyllä. Et, et, tota, mäkin jossain vaiheessa ajattelin, että mä rupesin lukemaan äänikirjoja, mutta sitten mä ajattelin, että ei, se, ei, se ei ole mun juttu. Mm. Mä koen, että se ei oikeasti ole mun juttu. Joo. Paitsi että mun yksi haave on, että mä pääsisin lukemaan lastenkin. Mm. Hmm, kyllä tänne ja tänne sellaisia keikkoja. <laughs> Joo, mä oon samaa mieltä. Mä oon itse hakenut muutaman kerran noille äänikirjafirmoille ja vielä ei ole palkattu. Mutta se, se reaktio, mikä mä monesti jos sanoisin, että ne haluaa sen tosi plainiksi. Ja jos kuuntelet, se, se on muuttumassa vähän. Sen nyt aletaan ottaa vähän enemmän ehkä riskiä tai, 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 tai tuomaan sitä elävyyttä niin kuin siihen eloisuutta mukaan siihen. Mutta tota nehän monesti haluaa, että sä et lue hahmoja. Että jos siellä on niin vanha mies ja nuori mies ja, Joo. ja näin, niin kaikki luetaan niinku samalla äänellä. Jo. Mä oon silleen, että hei, niin? totta niin? kai, niin. sitten löydetään puhumaan, että hukkii nyt sieltä. Niin ja se, sen takia ne lastenkirjat niin, olisikin niin ihania, koska mm. niissä pääsis heittäytymään. Kyllä. Mä oon kirjoittamassa ammattipuhuja kirjaa, niin voit olla varma, että siihen tulee kyllä sitten erilaisia hahmoja, kun Joo. tota, Kustantajan kanssa. Tai jos ei, muu, jos ei muuten mene, niin mä kustannan sen itse, vaikka että mä pääsen lukemaan sitten ha hahmon. Mutta mun mielestä se on tosi, tosi tärkeää, että niin etabloitiin niin liikaa on sitten liikaa kuitenkin. No miten sä sitten päädyit niin siitä maailmasta sitten nykyiseen maailmaan? Miten susta tuli nauruspesialisti? Miten susta tuli positiivisuusvalmentaja? <coughs> mä koen, että kaikki menee... Mulla on vähän mennyt kaikki vähän niin vahingossa. <coughs> mm. No, no, oikeastaan se lähti sieltä niin positiivisuuspesi niin sieltä lähti siitä, että mä läksin kahdeksan vuotta, tästä nyt on aikaa, kun mä läksin opiskelemaan hypnoosia. Ja, ja, tota, ja kun sille tielle lähtee, sehän on silkkaa Joo. positiivisuutta ja alitajuntaan vaikuttamista, niin eihän siltä tieltä ollut paluuta niin sanotusti. Ja, ja tota, se positiivisuus oli mulle niinku tosi nopeasti se juttu, että tämä on mun juttu. Ja mä oon opiskellut positiivista psykologiaa ja jonkun verran ja, ja käynyt kaiken valmennuksia, NLPtä ja goal mappingia ja kaikkea, mitkä liittyy niinku positiivisuuteen. Ja nimenomaan siinä hypnoosi, kun mä teen sitä hypnoosivalmennusta tai ohjausta, niin, niin tota, siinähän se on se haetaan nimenomaan positiivisia ajatuksia, joita sinne alitajuntaan syötetään, koska ihmisillä on ne negatiiviset ajatukset, minkä takia hän tulee, ja sitten ne muokataan positiivisiksi. Että, että tota, et sen takia me tykkään käydä puhumassa positiivisuudesta. Positiivisuuden voima on niinku sellainen asia, mistä mä käyn yrityksissä eniten puhumassa. Ja, tota, ja se on se on sellainen asia, että kun ei siinä, mun mielestä sitä ei ole koskaan liikaa. Ja varsinkin sen, että jos ymmärtää, että mitä se positiivisuus niin ihan oikeasti on, ettei se ole vaan sellaista vaaleanpunaisten silmälasien läpi <tos> Vaan, <tos> vaan, vaan tota, että se, on, että se, on, niin iso asia, mm. tärkeä asia. Kyllä. Että mun mielestä positiivisuutta ei ole koskaan liikaa maailmassa, vaikka positiivisuus sana on välillä ollut vähän sellainen Jopa kirosana. Niin. Mm. niin, kun siitä tulee semmoista höttö yksarvis niin. pumpuli, pumpuli Niin, nimenomaan. Mutta se on kaikkea muuta. Mm. Mä oon myös miettinyt tota, niin kuin paljon, että mistä se johtuu, tämmöinen ilmiö, että mm, jos esimerkiksi on, nyt on, monesko päivä tänään on? Yhdeksäs päivä. No, vähän vielä aika kolme viikkoa niin kuin, ö, kuun loppuun. Ja sanotaan, että on semmoinen tilanne, että mulla ei ole tarpeeksi paljon rahaa pankkitilillä. Raha on aika konkreettista, niin se herättää tunteita mm. ja on niin konkreettista. Et jos mulla on äh, kahdella tonnilla laskuja, mutta mulla on vain tonnin verran rahaa tilillä, niin aika monta kertaa tästä tämän seuraavan kolmen viikon aikana, niin mä mietin, että mitä tapahtuu, jos mä en saa niitä laskuja mm. maksettua. Eikö mm. niin? sulla joskus käynyt sillä? Jaa. Verrattuna siihen, että on kolme viikkoa niin kuin jäljellä tätä kuukautta ja mulla on tarpeeksi paljon rahaa tilille. Ehkä jopa jää, vähän jää yli. Niin kuinka monta kertaa sen kolmen viikon aikana mä mietin sitä, että jos yes, mulla on rahaa maksaa tililtä kaikki, kaikki laskut, jee, jee, hyvä menikin. Pekka Hyyssalo on ehkä sellainen, joka jaksaa niinku Ja just tota, siis hyvin, hyvin harva niin kuin positiivinen ihminen tai hyvin harva ihminen jaksaa niin kuin tai on ohjelmoinut ehkä itsensä siihen. Mm. tässä tullaan mm. just siihen, että se on, se on, myös, se on ihan ohjelmointi, koska sitä pidetäänkin jotenkin vähän pinnallisena ja mm. turhamaisena, Kyllä. jossa niin kun, tuuletat sitä, että, et meillä on tota, et mulla on raha maksaa niin kun mun laskut, mikä on täysin niin järjetöntä. Mielestäni mm. mun mielestä mm. ehkä olisi ihan hyväkin, että jos sä näet mut joskus kadulla tuulettamassa, niin se voi olla, että se johtuu siitä, että mulla on rahaa maksaa mun laskut kolme viikon päässä. Niin mm. eikö se olisi siis niin että myös no, me voitaisiin uudelle uudelleen ohjelmoida Nimenomaan, nimenomaan. Niin sitähän se on, että sitähän esimerkiksi niin hypnoosissahan tehdään, sehän on sitä uudelleen ohjelmointia mm. nimenomaan, että, että tota, ohjelmoidaan noita ajatuksia uuteen kuosiin. Kyllä. Tänään oli mulla viimeinen hypnoosiasiakas tuossa ja vai tota, viimeinen tuota, ikinä? Viime, ei, ei viimeinen ikinä, mutta siis viimeisin. <laughs> viimeisin, okei. <okay. laughs> viimeisin hypnoosiasiakas ja, ja oli tota, Hän oli tällainen tupakanpolton lopettaja. Joo. Ja, tota, hän hehkutti sitä, että kuinka paljon hän on saanut nyt niin kuin apua jo. Että hän ei ole vielä saanut sitä lopetettua niin kuin kokonaan, Kokona? mutta mm. se on vähentynyt niin kuin 99 prosenttisesti. Ja... ja, tota, ja ja sitten yksi sellainen piirre, joka meissä ihmisissä on, että kun me esitetään niitä asioita, mitä me haluttaisiin, me esitetään ne hirveän usein negatiivisessa mu muodossa. Niin. niin. Eli että, eli että esimerkiksi, että mä en halua syödä suklaata tai mä en halua polttaa tupakkaa. Niin kuin ne voi sanoa, että mä haluan olla tupakoimaton ja mä haluan syödä hedelmiä ja vihanneksia ja mitä. Että, että, me lähdetään sieltä niin negatiivisuuden kautta mm. liikenteeseen. Ja sitten kun meidän aivot ei ymmärrä oikein ei-sanaa, kielteistä muotoa, ne joutuu kiinnittää huomioon siihen, mistä me halutaan pois, niin sittenhän me ollaan siellä lirissä. Ja tämä on yksi niin kuin, asia tässä mm. positiivisuudessa, että kiinnittäisiin huomioon niihin asioihin, mitä me oikeasti halutaan. Just näin. Koska jos me halutaan olla miettimättä mustaa kissaa, mm. niin ensiksi meidän pitää nähdä se musta kissa mm. mielessä ja sitten sit laittaa sen niinku sivuun. Se ja on silloinhan tietoinen... me ollaan jo laitettu se ky musta kissa ky siihen kyllä, omaan kyllä. mieleen. Joo. Paljon mä teen asiakkaiden kanssa sitä, että mä pyydän, että, että, että niin kuvittelee sen asian. Laita silmät kiinni ja kuvittelee, että miltä tuntuu, tuntuu se ajatus, että Mä en halua polttaa tupakkaa. Tai sitten, että mä haluan olla tupakoimaton. Niin. niin siinä tulee tosi nopeasti ja selkeästi ihminen huomaa sen, että ai kato, okei, tässä on muuten oikeasti ero. Kyllä. No se toi niinku kulttuurillinen asia? Koska musta tuntuu, että et, et Suomessa meillä on aika vahva, vahva toi. Meillä ei ole niinku Janttien laki niinku Suomessa, mikä muualla Skandinaavissa on. Että et saa olla toista parempia, älä luulee olevasi jotain muuta ja näin. Vaan meillä on vaan Meillä, on vaan sellainen, että meillä ei ole ehkä mikään laki, mutta se on vaan silleen, että no älä nyt, kuka sä nyt oot ja ei nyt, ei nyt mun mm -hmm. takia tarvitse ja näin. Se menee semmoisen tietyn negatiivisen nöyryyden kautta. Me ollaan puhuttiin just Pekan kanssa tässä samassa tilassa, puhuttiin positiivisesta sisusta. Siinäkin on ero. Että onko se niin kuin sisu, sisulla siitä selviää ja niin kuin läpi harmaa kiveä ja hampaat tirvessä mm. että nyt tullaan mm. kautta. Just nyt mennään mieltyyppisesti niin läpi, vai menee semmosella semmoisella positiivisella, jo jolla se voi olla niin kuin, ö tuhoisaakin, jos mennään semmoisen niin liian älymeinin niin kautta, tai jos mennään niin kuin positiivisen sisun kautta ja tiedetään, että milloin kannattaa ehkä niin kuin lopettaa ja levätä ja näin ja milloin kannattaa sen. sen tota se kirveen vähän teroittaa, ettei vaan vedetä niin kuin samalla kirveellä sitä koko, koko hirsimökkiä. Joo, kyllä. Rakennetaan, kyllä. Että löytää sen, just sen sen positiivisen niin kuin vireen tai tai mm. värähtelyn niin kuin siihen. Ja, ja siinä mielessä mä, mä olen ihan, ihan niin samalla linjalla sun kanssa, ja se liittyy tähän, tähän niin kuin puhumiseen paljon, koska äh, julkinen esiintyminen ja julkinen puhuminen, hän on niin kuin suurimpia pelkoja maailmassa. Mm. Joku tutkinut sille, että ihmiset pelkää enemmän julkista puhumista kuin kuolemaa. Joo, siis se esiintymispelko on, on, on niin kuin, se on tosi iso mm. pelko. Niin. Mutta en mä tiedä, onko se, onko se suurimpia. Ehkä se on. Mm. Et onhan niitä ihan valtavasti ihmisiä, jotka tosissaan niin kuin julkisesti... Niin ei, Ihan No, voisin sanoa, että, osa näistä juontaa juurensa kouluajoilta. Niin, just näin. Meitä on pakotettu pitämään jotain esitelmiä ja, ja sitten siellä, kato, vähän toiset tirskuu silleen ja, ja tavallaan niin tehdään siitä esiintyjästä myöskin vähän, että alennetaan sitä, seurataan sitä tosi tarkkaan, että milloin se mokaa, ja sitten päässään nauramaan. Just ja, näin. Just ja näin. tulee niinku tällainen, että, että ehkä meillä koulukin kasvattaa oikeasti sitä esiintymispelkoa. En tiedä, nyt joku ampuu varmaan mut. <laughs> mä, mä, mä oon kyllä samaa mieltä. Ja siis tämäkin on vähän muuttunut siitä asti, kun, kun me oltiin koulussa. Kyllä, nimenomaan. Että, että se on, se on vähän, ja, ja myös teknologia on, on pikkaisen niin muokannut sitä, että on... On niin normaalimpaa olla esillä ja, ja, ja niin ilmaista juttuja ja, ja luoda. Joo. Ja näin. Mä just muistan, kun mä olin ala-asteella, me haluttiin kuvata jotain leffaa, niin tai jotain, mitä tahansa, niin piti mennä vuokraamaan jonkun videokameran. Mm -hmm. Niin kuin, että ei, niitä vaan, ei niitä vaan ollut. Ei. Et itse, itse niin kuin pystynyt ei. tekemään, että joo, oli jotain, jotain filmikameroita enää, mutta niitä oli aika niin kuin harvaksi tai nyt sulla on niin kuusi-vuotiaita, jolla on oma kännykkä, niillä on oma TikTok-tili tai joku, joku tällainen. Se on, se on niin paljon enemmän siinä yhteiskunnassa ja kulttuurissa täällä, tänä päivänä, että me esiinnytään ja ollaan, ollaan esillä kuin aikaisemmin. Ja, ja olen ymmärtänyt niiltä, jotka tekevät töitä koulussa, että se on osana enemmän enemmän niinku jo, Ihan kuin tänä päivänä. Mutta Joo. on aika ihan pitkä varmasti. matka Joo. kuitenkin. Kyllä. Mä, mä tunnen, että tämä on osa kans niinku kulttuuria, että, että miten me niinku, millaisessa yhteiskunnassa me, me eletään verrattuna esimerkiksi moneen muuhun maahan. Just edellisessä jaksossa puhuttiin. Saara Huhtasaaren kanssa, joka, joka asuu Sveitsissä. Sveitsi ja Suomi on hyvin, hyvin samanlaista. Ollaan hyvin niin substanssiorientoituneita. Ja näin, että kun tullaan lavalle tai tullaan kamera eteen, niin pitää niin keskittyä siihen, että on oikeasti jotain sanottavaa. Ja, ja monesti kun, kun, mä kohtaan ihmisiä, joilla on esitymispelkoa, esiintymispelkoa, niin, esitymispelko, niin, niin se, on, se, on, just se, että mä mulla on nyt mitään sanottavaa. Et, et, mitä mä nyt menen niin tuohon niin kertomaan? Joo, joo. Se itsetunto hmm. vaikuttaa siihen tosi paljon, että, että jos on heikko itsetunto, niin mitä töi itseään joka tapauksessa koko ajan, niin silloinhan tuntuu siltä, että ei mulla ole mitään sanottavaa ja, ja niin kuin, miksi, mit, miksi mut halutaan halutaan sinne. Että, että tota, isoin asia, mikä esiintymispelossa on, on se, että pelkää mokaavansa. Niin. Mm. Että mulle nauretaan. Niin mä joudun naurunalaiseksi. Sitten minua pilkataan ja sitten sit. sit. Niin tämä on se. Niin, ja sitä just, että, että mulle nauretaan. Mm -hmm. Ää, nyt heräs vaan semmoinen ajatus, että olisiko järkevää sit siinä tilanteessa, että nauraa itselleen myös. Jos muuta niin, nauraa, niin... Niinpä. No mulle tapahtui tässä, kun mä nyt en kauheasti pelkää tätä esitystä. <laughs> Uumista, enkä, enkä oikein mitään tällaista, niin tota, paitsi laulamista okay. julkisesti. Siis, yeah. siis I mean. se, livenä laulaminen, se on ihan kamalaa. Okay. <laughs> en tiedä miksi. Mutta Entäs tota... muutama <laughs> jälkeen? <Va>, mutta <muuttunutko? laughs> en ole kokeillut. Okay. Mutta tuossa tota, mutta tossa, viikko sitten niin olin yhdessä vakuutusyhtiössä puhumassa positiivisuudesta. Ja sitten mutta, niin kuin siinä se tilaaja sanoi vaan mulle, jo, että joo, että esittele sä itsesi ja aloitatte, että tästä voit sitten aloittaa. Ja sitten yksi, kaksi, mulla olikin niinku ihan, mun oli niinku ihan tyhjä. Mä en niinku keksinyt mitään, mitä mä sanoisin. Ja sitten sit minun rupesi nauratta. sitten mä vaan sanoin, että no niin, kattokaa niitä, en mä keksi, mitä mä teille sanoisin. Mutta kun sit monta kertaa just sekin, että tapahtuu joku tällainen kömmähdys, joku, en mä nyt sitä kömmähdyksi, mutta se oli vaan hauska tilanne. Että kun saa niin kuin, kuitenkin tollaisessa tilaisuudessa, niin jengi on vähän silleen, vähän, e, e, ei ehkä jännittynyt, mutta kuitenkin se tilanne, Kyllä. että kun se saa laukastua jollain. Ja monta mm. kertaa niin kuin, tällaiset mokat, oon tehnyt oikein isossa, oli yksi lastenlaulukilpailu, jonka nimi oli Nuori ääni. Mm. Ja mä menen äh, juontamaan sen, että tervetuloa tänne Nuori Suomi laulukilpailuun. Äh! Jos Mä et, ei kun Nuori ääni. Ja se oli jännää. Mulle tultiin nimittäin sen keikan äh, Keikän jälkeen niin mulle tuli, tai itse asiassa alkujuonon jälkeen sit siellä takahuoneessa mulle tuli vanhemmat kiittää silleen, että niin Kiitos, että laukaisit tunnelman. Et oliko Joo. toi oikeasti käsikirjoitettu juttu? Mä sanoin, no ei ollut. <laughs> Mutta että saa sen tunnelman niinku laukastua. Ja sitten se oli viesti niille lapsille, että hei, että on... mm. ei haittaa. Joo. Vaikka vähän mokaiski, mitä sillä on väliä? Joo. Ja tämä on niinku yksi sellainen positiivisuuden asia, että mitä sillä on väliä? Jos... Mm. Vähän mokailee. Niinpä. Opi välittämään viestisi vakuuttavasti tilanteessa kuin tilanteessa. Välitä viestisi vakuuttavasti verkkokurssi. ammattipuhuja.fi kautta kurssi. Toi on tosi hyvä pointti siinä mielessä, että, että harva ehkä ajattelee, että yleisöäkin jännittää. Joo. Että ajattelee, että vaan se, joka on täällä lavalla, mutta yleisöäkin voi jännittää tosi paljon, etenkin tämmöiset niin koulutilaisuudet Joo. ja niin yritystilaisuudet, jossa niin mietitään, niin kuin, että voiko tässä nyt taputtaa ja saako täällä nyt nauraa ja näin. Niin yleisöä voi itse asiassa Kyllä. jännittää enemmän kuin esiintyjä ja sitten tämmöinen tietty kylmyys tai tämmöinen tietty, niin kuin, että ei lähe. niin se ei välttämättä johdu niin esiintyjästä, vaan se voi johtua. Niin kuin yleisön, yleisön omasta Joo. prosessista. Koska tällä konstilla saadaan niinku yleisön ja, ja esiintyjän väliä, niinku mm. lähennettyy heitä. Mm. Et hei, me ollaankin samaa maata, me ollaan tässä yhdessä. Joo. Eikä niin, että okei, tuolla on esiintyjä ja tuolla on yleisö Just ja pff, kauhea gäppi siinä välissä. Kyllä. Ja siis tämähän on ö, tämä puhuja kulttuuri mikä, mikä meilläkin on, nyt tuossa ei, ei näy, mutta tuossa on tuonne puhujapönttö jota mä inhon yli kaiken. <tuh> toi on ihan kauhea. Ihan hirveä, koska sä niin meet tavallaan piiloon. Tietenkin sillä on, paikkaansa ja sillä on oma, oma Joo. funktio ja näin, mutta, mutta se heti, heti, rinnastetaan energeettisesti saarnatuoliin. Ja että sä menet vielä vähän ylempänä. monesti lavallahan sä oot vielä Joo. vähän. Tää on, nyt, tää on, aika hyvä. Mä tykkään tämmöisistä just sen takia, että tuo yleisön samalle tasolle. Mä, tykkään enemmän. Voi olla myös siitä, että mä Pienen, pienen ikäni tehnyt tota teatteria, jossa on nouseva katsomo ja ulkoilmateatteri mä oikeasti näen yleensä. Että semmoinen, että sä oot niinku mustalla, mustassa boksissa ja, ja valot niinku kohti sua ja sä et näe sitä niinku yleensä, että ne on jotenkin ihan niinku erillään susta. Niin siinä on vaikeampi niinku breikata. Siksi mä kannustan ihmisiä, kun, kun tekee puheita ja näin, niin yrittää nyt, tässä on nyt ehkä vähän vaikea lähteä seikkailemaan tuon yleisön mm, joukkoon. Kyllä. Voitte tekee jotain, että rikkoo sen just, että miten mä pääsisin lähemmäksi tätä yleisöä. Tai ainakin ottaa osan ihmisistä mukaan. Tai aloittaa silleen, että puheen alussa niin valot päälle, jos pystyy kysymään valomieheltä. Että hei, voisitko mä aloittaa silleen, että hetken aikaa niin olisi valot päällä tai jotain. Aivan. Että ei tule semmoista tilannetta, missä yleisökin on silleen, että me ollaan tässä, pitää olla jo hiljaa. Onko tämä Joo. Ja tätähän Joo. just tapahtui, varmaan jokainen tunnistaa tämmöisen tilaisuuden, että saako tämä, onko kännykät Mennään semmoiseen niin vähän niin kuin melkein kirkkomaiseen Joo. Niin kuin fiilikseen. Niin silloin myöskään se yleisö ei saa niin kuin sen maksimaalisen potentiaalin hmm. irti. Ja sitten ollaan tässä pitkin tätä, näitä kausia nyt etabloitu, että mikä on niin kuin puhujan funktio. Juontaja on tietenkin mm. näin, että pitää johtaa niin kuin läpi sitä ohjelmaa ja välillä vähän viihdyttää ja tuoda seuraavat tyypit. Mutta mun mielestä myös jokaisen puhujan, niin kuin, se on sen niin puhujan ensisijainen funktio niin kuin, tuoda ihmisiä lähemmäksi sitä kontekstia ja vähemmän sitä, että minä tulin nyt saarnaamantille kertomaan näin. Ja pahimmassa tapauksessa vielä lukee puhujapöntössä <coughs> niin, sitä. <coughs> niin, <coughs> tai niin. ehkä laserpointerilla näyttää jotain käppyreitä tässä. Joo. Niin kun sä lähdet johonkin puhumaan niin, niin, tota, ja valmentamaan, niin miten paljon sulla ennakkoon on niin mietitty mitä sä, mitä sä niin sanoit ja kuinka paljon sulla on semmoisia valmiita tarinoita ja kuinka paljon sanot vaan sitä, mitä sylki suuhun tuo? No siis mä teen, mä itse asiassa valmistaudun aina to, tosi tarkkaa Mä teen itselleni kyllä käsiksi mikä menee niin kuin, että mä oon kattonut ihan silleen, että että missä niin kellonajat ja kaikki. Mut onko sinulla sanasta sanaan? Niin ei, tietysti? ei. ei. Ja sitten arvaa, miten sille käsikselle yleensä käy. No se on jossain. <laughs> se on jossain. Mutta se on nimenomaan niin kuin sitä, että mä oon käynyt sen läpi Joo, sen jo. jutun, Joo. mä oon niin funtsinut siellä. Ja vaikka siis siellä on paljon sellaista, mitä mä en esimerkiksi muista ollenkaan sitten, niin kuin siinä varsinaisessa esityksessä, mutta ei sillä ole mitään väliä. koska... Mullakin mulla on niin paljon tarinoita ja niin paljon kaiken näköistä, että, että kun eihän se yleisö tiedä, mikä se mun esityksen sisältö periaatteessa on. Ja sitten esimerkiksi, että jos mä käyn puhumassa positiivisuudesta kymmenestä paikassa, se on joka paikassa ihan erilainen. Mä katson aika paljon myöskin yleisöä, mikä esimerkiksi uppoo, mikä olisi sellainen, mistä saisi enemmän. Et jos mä näen, että tämä asia kiinnostaa, niin sitten mä pysyn siinä vähän kauemmin ja, ja sitten mä jostain muusta. Ja, ja, ja tota, koska mun ö, puheet on aina interaktiivisia, mä haluan aina yleisöltä niin jonkunnäköistä kommenttia ja keskustelua niin siitä, niin, niin tota, koska minusta olisi ihan kauheata se, että, että vetäisin niin saman asian, oli se tavallaan yleisö ihan mikä tahansa, hmm. koska kyllä kyl mä valmistelen sen aina sen yleisön mukaan, että jos on koululaisia, niin sitten on ihan eri juttuja. Sitten jos on joku ö, niin ku, joku iso, oikein iso firma, kansainvälinen firma, niin niille puhutaan ihan eri tasolla niin, tavallaan, niin. että et myöskin se, että et, et minkä tasoinen se Kyllä. Se mun puhe on, että kyllä mä mietin tosi tarkkaa, käytän siihen tosi paljon aikaa. Hmm. Käytkö asiakkaiden kanssa minkälaisia vaikutuksia? Käyn. Käyn, joo. Että kyllä mä keskustelen yleensä, että ketä ne on ne ihmiset siellä yleisössä ja, ja, ja että mitä niillä on ollut aikaisemmin siinä saman päivän aikana I, kyllä. ja mitä niillä on sen jälkeen ja, ja mikä olisi tavallaan sieltä niin kuin toiveita, että mitä sieltä nousee, että minkälaisia juttuja. No onko sinulla että... itsellä preferenssejä, että jos on vaikka päivän mittainen, vaikka tämä pressassa on päivän mittainen jonkun yrityksen joku tapahtuma, että missä kohtaa päivää sä oot? Koska se on aika iso ero, tulet ensimmäisenä, vai tulet <coughs> sä lounan jälkeen? Joo, vai tulet sä puoli viideltä? <coughs> joo, no en mä oikeastaan pitänyt siinä. Täytyy myöntää, että yksi oli sellainen, oli, oli tota oli, mikä on, siis Kalli, tämä Suomen kuljetusalan liitto vai mikä se on tällainen, oli, oli, heidän tapahtumansa tuolla. Ja sitten mä olin ensimmäisenä, se oli kaksipäiväinen seminaari, ja sitten mä olin ensimmäisenä niin kuin, toisen, toisen päivän ekana. kaikki tiedämme, <laughs> kaikki. mitä edellisenä iltana on tapahtunut. Mitä? kyllä, juuri näin. Niin, ee, sieltähän puuttu puolet, mutta en mä tiedä, se, se ei minun niin et vaikka vaikka silloin olisi yksi ihminen, niin. Siellä, niin mä oon kerran pitänyt luennon kahdelle ihmiselle. Oli yksi sellainen tapahtuma, mihin tuli kaksi ihmistä. Se oli hyvin pieni, pieni tota, yhden yhdistyksen tapahtuma. Sinne kyllä odotettiin kymmenen edessä. Okay. Mutta sinne tuli kaksi. Ja ne Noniin. oli pariskunta. Ja, siis, sitten me keskusteltiin se, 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 siis, Mä hautasin saman tien niin kuin se mun aiheen. Ja mä rupesin Joo. keskustelemaan näiden ihmisten kanssa. Ja mä niin onnellisia sen jälkeen, niin. että niin he sai tosi paljon itselleen. Ja mulle Kyllä. se on niin kuin, niin kuin tärkeetä se, että kuulija saa oikeasti kotiin vietävää. Toi on ehkä niin kuin tietoisen asiakkaan tai tietoisen seminaarikävijän niin kuin pahin niin kuin painajainen, että sul tulee puu ja nyt en, en, käytä sua esimerkkinä tässä, mutta että jos tulisi puhuja tilaisuuteen. Ja hän on itse niin kuin päättänyt, että, tai hänellä on ehkä sanonut, että tänne tulee sata ihmistä. Vaikka että tämä tulee olemaan täynnä. tulee mestoille, että on kuusi ihmistä vaikalla. Ja sitten niin ensinnäkin hän niin kuin harmittelee sitä, että täällä on mm. vaan kuusi ihmistä mm. ja vähän jopa syyttää ja piikittelee, mm. että Kyllä. näitä on vain kuusi. Joo. Ja sitten niinku sinnikkäästi, että minä olen päättänyt tekemään 300 hengen sopival niinku puheen, niin minähän Jumalan kautaa ajan pitää sen, vaikka täällä on vain niinku kuusi ihmistä. Mm. Vaan siinä niinku oikea niinku tapa hoitaa tätä, mitä sä just kuvailitkin, on silleen, että et sitten me laitetaan nämä kuusi ihmistä yhteen, hei, tota, esimerkkinä että hei, kun te olette nyt vähän ripoteltu tähän, niin tulisitte kaikki Ni tähän niin Me voidaan käydä tämä keskustelu, että mä haluan käydä nämä asiat tässä lävitte, mutta koska meitä on näin vähän, mm. ja, ja tota, hyvä näin, että te olette täällä siistiin, niin tota, me voidaan tehdä tätä vähän eri tavalla. Mä haluan niin kuin painottaa, että tämä on niin kuin teitä varten. Joo. Niin ei tule semmoinen olo, että ne nyt vähän harmittaa. Että et näitäkin on juttuja, mitä ehkä puhujan niin pitäisi niin kuin rohjeta, niin käyttää sitä omaa valtaa, sitä omaa niinku tila, tila, tajua siinä mielessä, että ei pysy vaan sinnikkästikin siinä mm. alkuperäisessä suoritamassa. Mutta onhan niitä puhujiakin olemassa, että oikeasti kun ne on valmistelleet sen jonkun, niin. ei ne pysty heittäytymään, mm. ei ne pysty menemään sen, tavallaan sen käsikirjoituksen ulkopuolelle. Mm. Et tota, et sen mä koen omana vahvuutena nimenomaan juuri se, että mähän menen tosi, että jos mä tiedän, että on joku tällainen niin kuin minua on pyydetty puhumaan johonkin, että on ollut 12 henkiä tai jotain, enää mä silloin mitään kässäreitä ota. Mulla on siellä tietyt, että saattaa olla otsikot kyllä silleen, niin kuin, mutta, mutta tota, sitten sit se on niin hyvin sellainen vapaamuotoinen. Ja mitä siitä porukasta nousee? Mitä he haluavat kuulla? Hmm. Ja mitä sitten tapahtuman jälkeen? Onko millaisia palauteprosesseja? Kuvatko tilaisuuksia itse, haluatko nähdä omia valmennuksia tai koulutuksia tai puheita jälkikäteen, millaista vuorovaikutusta käyt asiakkaan kanssa sen puheen jälkeen? No hyvin vähän olen kuvannut, itse asiassa juuri viime viikolla sitten kuvattiin se mun, mun esitykseni, koska se lähti myöskin sitten siellä vakuutusyhtiön, niin kuin, niin kuin tota, että kun mä olin mm -hmm. Hämeenlinnassa, niin se lähti Tähkökaan. sitten maakuntiin myöskin Joo, siitä. Jo, jo. Ja, ja täytyy myöntää, että tota, mm, joskus on on kuvattu. Ja tota kai mä en kerennyt katsoa. En ole jo hajuakaan. Miltä se, miltä mä näytän, mitä se on. Mutta, mutta, tota, mutta kyllä, mä käyn asiakkaan kanssa, niin käyn sitä vuorovaikutusta nimenomaan sen jälkeen, että mä pyydän palautetta. Minulla on tiettyjä kysymyksiä, mitä mä, mitä mä kysyn ja pyydän, pyydän niin kuin sellaista palautetta. Ja, ja, ja tota, että Voinko mä käyttää myöskin referenssinä? Et tota, et se on... Ja nimenomaan en kaihda, eli mä aina kaikille sanon, mä sanon, että laittakaa ihan oikeasti, kunnolla, rehellisesti myöskin sitä, että mitä mä voisin parantaa. Hmm. Koska ei ne suitsutukset... Ne on kivoja. Ne on kivoja. Joo, mutta tota, musta on ihan kiva kuulla ihan rehellistä palautetta. Että jos, jos mä oon... Tota, epäonnistun heidän mielestään jossain, niin sit, sit mä tiedän sen, että mikä on sellainen asia, missä mulla olisi Mm. Ja kuitenkin on hyvä muistaa, että mielipiteet on aina mielipiteitä. Nämä on aina mielipiteitä. Ja ihmisillä ja niitä riittää. Kyllä. Ja, ja siis niin mun mielestä puhujan pitää ymmärtää, että hän e, puhuja ei voi miellyttää kaikkia ihmisiä. Mm. Mutta se, minkä voi tehdä, on herättää Ajatuksi Ja se, että toiset oikeasti on sit silleen, niin toi ihan syvältä toi tyyppi. Koska mäkin heitän sellaisia asioita välillä, että mä näen oikeasti, että joku kiemurtelee. Että nyt osuja ja uppos. Ja sitten hyvin äkkiä se huomaa, että sen ihmisen niin kasvolle tulee sellainen ilme. Vitsi, mä en Mutta sen huomaa, että Silloin osuu ja uppoo ja sieltä saattaa jäädä sitten se pieni siemen itämään, joka sitten lähtee kasvattamaan pientä versoa ja sille ihmiselle tulee aha Et on mulle ka Kaikki parhaimmat hetket on ollut sellaisia, niinku, mä tykkään käydä pienissä tilaisuuksissa puhumassa. Yhdessäkin tilaisuudessa sit yksi nainen tuli oikeasti itkien halaamaan minua ja kiittämään ja sanoa, että tämä oli parasta, mitä hänellä on pitkään aikaa tapahtunut. Että hän oivalsi niin monta asiaa. Mm. Niin silloin mä tiedän, että mä oon ollut niinku oikealla asialla. Joo. Ja se riittää, jos mulla on yksikin ihminen. Mm. Mä, mä uskon ja kuvittelen ja, ja kokemuksesta sanon, että toi on monelle puhujalle niinku iso, iso paikka ja ehkä mieluummin sitten jättää kaikki vähän niin kuin haaleeksi sen sijaan, että niin kuin pyrkii niin kuin herättää, herättää niin jonkun, koska siinä on aina se riski, että joku pahoittaa mieltäsi mm. ja mehän ollaan ehkä Niipa. mieltänsä kansaa ja aina löytyy jonku, joku, niin juttu, mistä joku voi pahoittaa mieltä. Se on osittain myös nykyajan kirous, kun on, on woke-kulttuuria ja kansalkulttuuria ja näin, että et, et ihmiset on alkanut olemaan, niin ehkä pois sieltä niistä ääripäistä niitä juttuja ja, ja stand-up-komikka, joka on niin kuin iso, iso kiinnostuksen kohde myös niin kuin puhujien ää, maailmassa, koska siis stand-up-komikka ja puhujakulttuuri on hyvin lähellä toisiaan. Siinä on ehkä eri pyrkimys. Mutta tota, monethan stand-up-komikot on, on myös niin kuin, hakee oikeasti syvällisiä juttuja niiden vitsien kautta, että ne on niin mm -mm. henkilökohtaista kasvua ja positiivista ajattelua on niin verhottu niin vitseillä. Joo. Ja sitten taas puhuja voi olla, niin puhujakulttuurissa voi olla niin toisinpäin keynote puheet se on, siinä on niin kuin, ö, vähän jotain kivaa, mutta se on verhottu semmoiseen niin asialliseen puheeseen, että jos ne pystyy yhdistämään jollain, jollain tavalla. Mutta stand-up-komiikkakin on, on vähän niin kuin kärsinyt tästä cancel-kulttuurista, koska se, että joku on niin hauska ja loukkaa jotakuta, niin se on tänä päivänä niin kuin iso synti verrattuna, mitä se oli joskus. Ja nyt mä en puolustaa silleen, että saa sanoa mitä tahansa milloin, milloin tahansa, vaan siinäkin on hyvä, hyvä maku. Mä muistan, kun mä asun jenkeessä World Trade Centerin aikana ja viikko World Trade Centerin jälkeen käytiin stand-up-komiikkaa klubilla ja siellä joku heitti ensimmäistä kertaa niin kuin World Trade Center-läppä, niin se oli vähän liian aikaisin. Se oli vähän <laughs> joo, niin kuin, too soon. Joo. Se, se ei vielä, niin kuin, että kuukausi myöhemmin se niin kuin, meni jo. Joo. Et mä ymmärrän, että on tiettyjä asioita, joista niin ei voi niin kuin, vitsailla ainakaan ja odottaa, että kaikki niin kuin, innostuu. Mutta Mä koen, että tässä puhujakulttuurissa ehkä niin kuin, aika moni on kärsii vähän siitä, että ollaan vähän liian varovaisia, että ei olla, ei olla valmiita ottamaan myös sitä negatiivista, negatiivisia mielipiteitä niin vastaan. Että mä en tykännyt siitä, mitä sä sanoit. Okei, okay. mm, fine, sä et, niin. sä et tykännyt. Niin. nimenomaan. Sä et saa sanoa tollen koska mä en tykännyt. Okei, okay, sä et tykännyt. Okay. <laughs> fine. Mä tykkäsin ja nämä muut tykkäsivät. Niin. mä oon samaa mieltä sun kanssa, että se riittää, että siinä, on, siinä, onkin se yksi ihminen, joka, niin. joka, joka saa, siitä, saa siitä jotain jos ne ei saa, niin sitten mä ainakin sain. Ja se voi johtaa sit siihen, että mua ei pyydetä enää takaisin, mutta mulli hyvä meininki niin, ja nimenomaan. mä niin, ei, ei, Joo, koska tota, jos on hajuton ja mauton, mm. niin kun jos vetää sellaista linjaa, niin ei se mun mielestä palvele ketään. Niin. Et, et, tota. ja kun katselen tässä nyt aika lähellä tätä kenttää, että mikä, mikä toimii, ja ketä, niin kun, ketä palkataan, kenellä on paljon keikkaa Suomessa niin ammattipuhujia. Niin kyllä, ne niin valtaosa on aika niin herätteleviä. Hmm. Et ne on sellaisia, että niistä ei, ei niistä kaikki tykkää. Nyt mä en halua tässä kontekstissa mainita mitä nimiä, mutta jos katsoo puhuja toimistojenkin niin tunnetuomio-tyypit, jotka käy erilaisissa tilaisuuksissa puhumassa, niin on paljon ihmisiä, jotka ei, ei tykkää. Ne selkeästi niin jakaa mielipiteitä. Mutta ne on ne, jotka saa herätettyä ihmisissä ajatuksia. Kyllä. Ja sehän Joo. on niin kuin tosi iso niin kuin katsojan tämmöinen, mitä mä sanoisin, henkinen, henkisen kasvun, henkisen kypsyyden merkki, että voit sä kuunnella jotain tyyppiä, joka ärsyttää sua ja silti saada niin kuin ulos sen. Varmasti mä, mä siltana, menen tässä sun sun nauruspesialismiin, koska sullakin on niin, niin erikoinen ja omalaatuinen nauru, että on aika varma, että voi olla ihmisiä, jotka ei aina hirveästi tykkää. On on sellaisiakin ihmisiä, mutta yllättävästi mä oon saanut enemmän sitä positiivista Joo. palautetta kuin negatiivista. Kyllä. Mutta kyllä sitä negatiivistakin on tullut, mutta mitä sitten? Niin. En mä välitä. Mä oon miettinyt paljon tätä, että mistä se johtuu. Ja kun mä itse reflektoin sitä, niin kun ihmiset, sä et nyt ärsytä mua, mutta on ihmisiä, joiden nauru ärsyttää tai tyyli ärsyttää, niin kun miettii sitä ihan niin epäegomaisesti, että mistä se johtuu, miksi niin ärsyttää, toinen ihminen ärsyttää. Niin, monesti siinä on taustalla se, että hän on niin liikaa ja itsekin haluaisi olla enemmän, mm. mutta ei jaksa pysty, kykene, kerkee. Ja sitten kun näkee niin. jonkun toisen, joka on enemmän ja näin, mm. niin sit sen sijaan, että minä kasvaisin isommaksi, niin mieluummin sit haluan nakertaa vähän sitä ihmistä pienempäksi. Että älä nyt, älä nyt, oo älä mm. nyt. Ja tän näkee myös vanhemmissa ja lapsissa. Että älä nyt tuo Simo Petteri niin, kuin niin äänekäs Jaa, ja, ja tämä on mielenkiintoinen ilme, jos se menee yhteen tämän, tämän niin kuin positiivisuusajattelun kanssa. Et mieluummin sitten nakerretaan niinku muita alaspäin, kun nostetaan itsemme ylöspäin. Mm. Just näin. Et tota, et kyllä, toi, kyllä, mä sen nauru jo siihenkin oikeastaan, oikeasti niin kuin se oli ihan vahinko, <laughs> miten mä siihen ajaudun. <lacht> <lacht> se on, eli se tarina menee niin, että mä olin tuolla Turussa silloin, mä olin järjestämässä sellaista isoa tapahtumakokonaisuutta niin naisille suunniteltiin sellaista naisten klubia, jossa olisi niin erilaisia euh, tapahtumia, mihin, niin erilaisia aktiviteetteja, mihin käydään tutustumassa. Ja, ja tota, sitten piti laskea niin budjettia, ja mä en löytänyt Turusta yhtään varten otettavaa naurujookaohjaajaa. Okay. Ja sitten mä eksyin äh, Essi Tolosen tota, <laughs> sivuille, ja hänellä oli alkanut koulutus just. Ja sitten mä ajattelin, että <laughs> no, mun on sit käytä. jos ei muut niin meitsi tekee. ei niin minä ja, ja tota, Essi koulutti mut sitten naurujoukan ohjaajaksi. Ja, ja tota, niin se, että tämä nauruminen on mulle aika luontaista. Niin. <laughs> se tulee niin itsestään. Että kyllä olen tuntenut itseni siinä maailmassa kyllä, että se on mun, mun maailmaani. Mm. Ja sieltähän se sitten lähti kautta rantaan myöskin se ajatus siitä, että no itse kirjoitetaan. Kun mä olin päättänyt aika ja sitten, että mä kirjoitan kirjan, ei ollut aihetta, niin sitten no, niin tehdään naurusta. Niin, <hysy> niin tämänkin takia olet nauruspesialisti, koska kirjoitit <hysy> niin, kyllä, kirjan. Niin naurattava uh. elämä. <hysy> No onko se vaikuttanut sitten siihen niin kuin sun, sun puhumiseen tai, tai keikkojen saantiin tai jonkin, jollain tapaa niin kuin siihen kredibiliteettiin? Tai? No ei tällä hetkellä vielä, koska okay. nyt eletään vielä sellaista no niin, eletään aikaa, että, aikaa että, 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 tota, että ei ole vielä, mutta kyllä mä uskoisin, että kyllä se, kyllä se vahvuudeksi mulle nousee hmm. ehdottomasti, että, että, tota, että aika paljon tulee noita, niin Naurujoukakeikkoja varsinkin niin tulee niinku tuttavien ja tuttavien tuttavien niin kautta, joo. Että joo. se menee aika paljon Puskaradion kautta, että. tällä viikolla lähden esimerkiksi Vaasaan. Okay. Siellä on, on kasvatusalan ihmisiä. Onko se joku hmm. 150, niin lähden vetämään niille pienet naurujoukat. No onko päiviä kuitenkin, jolloin ei, niin kuin, ei ihan lähe? Joll, jolloin, Mulle niin kuin... on käynyt siis... Siis, nyt, nyt te i... keikoista, vaan ylipäätään silleen. Ylipäätään, mm. joo. Siis sanotaan näin, että ei mulla ole sellaista päivää, ettenkö mä nauraisin, jos mä jonkun ihmisen... Jos mä vietän ihan yksin, niin kuin, että mä, mä en näe, enkä puhu kenenkään kanssa mitä, mitään. Niin en, mä silloin nauriskele. Okay ei. silloin ei. Et, en mä ole sellainen yksinauraja. Mutta heti, jos mä puhun puhelimessa jonkun kanssa tai, mm. tai, tapaan jonkun, niin ei ole sellaista päivää, ettenkö mä nauraan. <laughs> se on aika, aika, mielenkiintoinen, mielenkiintoinen tota, toimintamalli. Mutta tota, nauru, joka on tosi kiva vetää. Mm. Koko ajan mä niin kuin yritän kehittää sitä myöskin, että miten mä saisin. Ja nyt mä oon niin kuin kaikkiin näihin niin kuin positiivisuudestakin. Kun... Tai käymä mä puhumassa ihan mistä tahansa. Jaksaminen on mun niin kuin toinen sellainen. Niin aina mä ujutan sinne nauruharjoituksiin. Niin. Aina porukat joku <coughs> <coughs> <ei oo mun tos> <coughs> tekemään. <coughs> en, en mä päästä ihmisiä ilman naurua. Joo. Koska se on, niin, se on niin miellyttävä. Ja vaikka sekin on sellainen... Et huomaan tosi helposti, että kuka ei lähde mukaan siihen, Joo. koska osahan on niin, Ai vitsi, typerää. Se voi olla, että sillä kyseisellä ihmisellä on ihan älytön nauru ja sitten se ei halua paljastaa sitä vähän niin kuin varpankynnet. Sellainen voi olla, mutta paljon on sitä heittäytymisestä, että ei Kyllä. uskalleta heittäytyä. Joo koska ajatellaan, että tämä on niin noloa, en mä voi nolata itseäni nyt niin. Niin kuin, ja hei, täytyy nyt tekemään jotain tosi typerää harjoitusta. Niin, että se on jotenkin alempi arvoista, niin. että, et siinä on semmoinen tietty pönöttäminen, joka on niin. niin kuin se korkeakulttuuri ja, ja näin, ja silloinhan niin naureta, kyllä, kyllä. silloin vaan viihdytään ja <laughs> tunnetaan ja, henki, ja sitten, sit kokemuksia. Ja varsinkin miehet, niin on silleen, että kyllä joo, kato sitten niin kuin, niin kuin kymmenen kaljan jälkeen saunassa, siellä voi kyllä nauraa, ja, ja, mutta, mutta sitten sit kun ollaan jossain, niin eihän sitä voi nauraa mm. niin kuin isossa joukossa, että en mä voi tehdä itsestäni naurun alaista. Just näin. Just näin. Tuo on mielenkiintoinen ilmiö. Ja, ja tota, uh... <laughs> Kun sitä ajatusta, että mitä se nauru tekee, jos monestihan me käytetään täytesanoja, tota noin niin kuin, mm. silleen ehkä näin voisi olla, ja, tai sitten jotain täyteen ääniä niin kuin suusta, että siinä keskustelussa luodaan tai mutistaan, että saadaan vähän niin kuin aikaa pelattua siihen niin kuin seuraavaan ajatukseen. Mm. Naurussa ehkä on... Mä olen, Aina niin kun tunnustaa tätä enemmän, tunnistelee tätä enemmän, koska naurullahan on semmoinen funktio myös, että se vapauttaa tosi paljon erilaisia hormoneja. Mm. Niin siinä tilanteessa, kun sä mietit, että mitä sanon seuraavaksi, ee, jos sä oot vaan tässä, niin sit siis niin enemmänkin blokkaat niitä ajatuksia. Mutta sitten naurun kanssa, niin sähän, sähän niinku luot uusia, helpommin uusia synapsia ja uusia Kyllä. Niinku väyliä, Kyllä. että ne ajatukset, mitä sä oot niinku tuomassa. Mä sain vaan hirveästi inspiraatiota tuosta äsken, että mä alan käyttää itekin sitä tietoisesti. Ja sit parhaimmassa tapauksessa, no sun kanssa on aika helppoa, koska he lähtee se niinku nauru rönsylleen, mutta jos sä oot vaikka nyt sellaisessa tilanteessa, mm -hmm. lavalla ja ei lähe, niinku, ei, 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 ei lähe, että mitä mä olin sanomassa seuraavaksi, niin yksi toinen työkalu, me ollaan puhuttu muista työkaluista tässä muissa jaksoissa, mitä voi tehdä, jos tulee blackoutti, koska mm. sitä tapahtuu aina, oikea tapahtunut Joo, kyllä. Silleen, et... <suh> mitä mä sanon, niin Silloin, että sä pääset käsiksi siihen, niin sun pitäisi saada se, niin se moottori uudestaan pyöriin, niin nauruhan voi olla älyttömän Nauru hyvä työkalu. On, on älyttömän hyvä työkalu siinä vaiheessa, jos tulee oikeasti niin blackoutti. Niin. Niin kuin, niin kuin mulle tuli silloin viime viikolla, niin se oli se nauru. Se vapautti just näin, sen. Just näin. Niin, ja mä... parhaimmassa tapauksessa se tuo vielä yleisönkin mukaan. En nimenomaan. Mukaan juuri näin. Kun saa sen yleisönkin nauramaan siihen, niin silloinhan se on niinku, se on win-win-tilanne. Mm, mm. Se on nimenomaan sitä. No, sanoit tuossa aikaisemmin että ei sille hirveästi jännitä esiintymistilanteita. näin mutta onko laulamisen lisäksi niin onko jotain tilanteita jolloin sua niin jännittää, millaisissa tilanteissa silloin jännittää ja mitä sä teet sillä? No ei oikeastaan oo, kun sehän se hassua niin on, että, että tota, että että ei, mulla niin kun, että jos puhutaan niin esiintymisestä niin. nimenomaan, niin ei, ei ole, että että et la, laulaminen on ainut sellainen, että sitten niin kun, sit ei tule kuin niin yhtään mitään. Ja se on, käsittämätön juttu, että et mäkin olen kuitenkin laulanut paljon, mutta nykyään mm. siitä on muutama vuosi aikaa, kun yhden kappaleen esitin isossa tilaisuudessa ja, ja sekin oli vielä niin kuin, mä esitin sen playbackinä. Niin, niin tota, ja siitä huolimatta niin kuin, mä olin ihan, siis siis mä koin sellaisen jännityksen tunteen, että mä olin, että ei voi olla totta, Itä on minä, ei minua jännitä. Mm. joskus jopa ihan hyviäkin tilanteita niin mennä semmoisiin paikkoihin, on, missä jännittää. On se muistuttaa siitä. <laughs> Kyllä. Että, että jo, koska mä oon ollut välillä jopa vähän huolissani siitä, että hitto soiko, eikö ne oikeasti jännitä. Mm. Että en ole niin isossa tilaisuudessa ollut, että olisi ruvennut jännittää. Joo. Saaran kanssa puhuttiin paljon tästä, tästä niin kuin totuuden puhumisesta ja valheen paljastuksesta, niin, niin, siinä skenessä on, on käytössä tällainen niin kuin termi kuin korkean panoksen tilanne tai korkeiden panoksien tilanne. Mm -hmm. Niin mä halusin napata sen myös tähän niin kuin esiintymis esiintymiseen ja esiintymisvalmennukseen, valmennukseen, että on hyvä laittaa itsensä tilanteeseen, jossa sulla on korkeita panoksia, jossa sä voit mokata ja jossa se mahdollisesti tarkoittaisi jotain, että sä mokaat. Mm. Ja Ne on hyviä tilanteita mennä kokeilemaan, että miltä, miltä musta tuntuu tässä, tässä tilanteessa. Ja, ja rohkeat hyvät puhujat heittäytyy sellaisiin tilanteisiin jatkuvasti, jos, koska niissä kehittyy. Se kehity, jos sä oot vaan niin matalan panoksen tilanteessa. Jos sä vaan puhut kaverille sille näin, julkista puhumista, jee, jee, hyvä, meenikä, tai kerrot niitä vitsejä niille ihmisille, jotka nauraa sulle niinku riippumatta. Mm, Mutta jos sä haluat niin stand up mikä taas, nauraminen ja näin, jos sä haluat niinku, oikeasti testata, sinä niin semmoisiin paikkoihin, jossa on, niinku, sä voit oikeasti mokata. Ja jo. jossa niinku, ihmiset on oikeasti niinku, läsnä ja mahdollisesti vähän kriittisiäkin niin no, no, kyllä mä verin tuossa pari vuotta sitten, tota, oli, mut, Pyydettiin niin naurujookaa vetämään englanniksi. Ja sitten mä itse vähän mokasin siinä, että sitten se tilaaja ja halusikin multa sitten niin kuin, tämän luennon, vielä positiivisuuden voimaluennon siihen. Ja sitten ah. mä vaat, juu juu juu. Ja tajusin vasta sitten sen jälkeen, kun olin laskenut luurin alas, niin kuin sit lopettanut puhelin, että voi jumalakekka. Siis munahan pitää vetää toikiin niin englanniksi. Se oli kova paikka, siis se oli etukäteen kova paikka. Mä treenasin kaksi viikkoa, mä putsasin mun kalenterin, mä treenasin niinku, mä tein käsikirjoitusta ja mä järjestin tota vielä niin että mulla, mulla oli harjoitus harjoitusnaurojoukasessio uh, ja sitten mulla oli harjoitus luento, joka meni ihan penkin alle. Joo. Siis ihan penkin alle ja mä pistin sitä vielä niin kun, niin se oli edellisenä iltona, ja mä pistin sitä niinku uusiksi niinku puolet yöstä ja, ja, ja tota, sitä mä jännitin niinku etukäteen. Mutta se oli jotenkin jännä juttu, että sitten kun mä menin siihen tilanteeseen, niin sitten se kuitenkin katosi se mm. jännitys. Ja, ja siinä oli sama juttu, että vaikka mulla oli tehty englanniksi, se oli tehty sanasta, sanaa suurin piirtein, se käsikirjoitus. Joo. Ja mulla oli siinä, mutta... En mä sitä katsonut. Sitten, sitten oli hauskaa vielä, että kun sit katos välillä sanoja, mm. niin sitten mä kyselin sieltä niin kuin porukoilta, yleisöltä, että hei, mikä tämä sana on englanniksi? Mm. Ja aina mä sain sieltä ystävällisiä ihmisiä, jotka auttoivat, että ai se on se, ai, ta, et, tai että miten tämä sanotaan englanniksi? Ja se oli hauskaa, se oli heistä hauskaa. Niin. Että ei se ollutkaan niin kuin silleen, että mä olisin mokannut, nyt mä en osannut kaikkea. Nimenomaan. Toi on, toi on äärettömän. Toi on niin kuin ytimessä niin kuin kaikesta. Meillä on ehkä, ehkä niin kuin suomalaisessa puhujakulttuurissa, suomalaisessa ylipäätään kulttuurissa on sitä, että pitää olla niin kuin täydellinen. Mm. Et täällä mä kyhäilen niin itekseni näin, ja sitten kun, ja tämä näkyy yrittäjäkulttuurissa, tämä näkyy niin kuin joka puolella, että, niin kuin, että meidän pitää olla täydellisiä, kun me tuodaan niin kuin joku esiin. Ja silloin pitää, niin kuin se, se pitää mennä niin kuin nappisuoritus niin kuin aasta ööhön ja, ja niin kuin ihan täydellisesti ja yleisö on vaan silleen, niin kuin syö popparia ja niin kuin ka katsoa. Mutta se voi olla, niin kuin silloin helposti se yleisö, niin kuin puhuttiin aikaisemmin, niin jää sen, niin kuin sen prosessin ulkopuolelle. Joo. Va, se on niin kuin mustakin niin kuin kiva, että kun, kun toi, toi puhuja niin kuin ottaa mut yleisönä mukaan sinne matkalle ja mä, ja mä saan jollain tavalla, kyllähän niin jokainen, joka isuu yleisössä, niin melkein haluaa sanoa jotain tai haluaisi olla jollain tavalla mukana, niin tuohan voi käyttää myös ihan työkalunakin. Ja ihmiset niin haluavat auttaa. Kyllä, nimenomaan. Siitä tulee nimenomaan juuri se, että hei, nyt mä tarvitsen apua, kertokaa miten tämä sanotaan englanniksi. Ja joo. sitten sieltä tuli, no niin, joo. Että ei tarvitsekaan pyrkiä siihen täydellisyyteen ei, ja siihen nappisuoritukseen. Ei, ei vaan todellakaan. Se on mm. niin kuin vuorovaikutus niin kuin par niin. parhaimmillaan. Ja silti minua minu tultiin kiittämään. Siellä oli mm. niin porukkoita, jotka tuli kiittää, että, että, että hei, tosi hyvin vedit. Joo. Niin kuin, että se kannustus, minkä mä sain, niin se oli ihan tosi huikeeta. Niin ja se, se hyvin vedetty ei tarkoita sitä, että miten mallikkaasti suoritit läpi sille niin kuin alusta loppuun. Vaan se, että hei, että sait, sait meidät mukaan. Joo. Kyllä. Ja sitä multakin pyydetään, Joo. kun mä käyn puhumassa jossain, että miten saa yleisön mukaan, ja että se on interaktiivinen prosessi. Mä tykkään Joo. itse, jos, jos tääkin, mä muokkaisin tämän tilan, niin ei, ei saisi niin paljon paikkoja, mutta mä tykkään piiristä kaikista eniten. Että mm. niin kuin, että istutaan piirissä ja keskustellaan ja näin Joo. se on se on niinku se mun lempimuoto, mutta kyllä mä nyt puhun, puhun myös niinku yleisölle, mutta tota, yritän sitten saada ne niinku, vaikka pienemmissä ryhmissä puhuu keskenään tai, tai jotain. munkin puhu, puhujatyyli on vähän enemmän tämmöinen niinku valmentava kuin, kuin, niinku paasaava niinku jostain. Mutta on tosi hyvä pointti, niinku, että, että et, et, ei, ei, se, se niinku, sä tavallaan loukkaat, tai ainakin haastat. Sä, sä niinku, luot li, itsellesi lisää haasteita, jos pyrkit semmoisen niinku, Täydellisyyteen ja jolloin sit se moka on oikeasti niin kuin moka eikä lahja? Niin. Kun mun mielestä me, me kaikki mokataan. Mm. Se on inhimillistä. Ei meistä ole kukaan täydellinen. Miksi ihmeessä me ei pitäisi pyrkiä niin täydellisiin suorituksiin? Kun ei kukaan halua niitä täydellisiä suorituksia. ne ne tällaiset vähän vajavaiset suoritukset on huomattavasti mielenkiintoisempia. Joo. Että et me osoitetaan, että hei, en mä osaa kaikkea, mun mm. pitäisi osata kaikki. Mm. Minulla oli just tässä, tässä, aikaisemmin päivällä yksi tota somekonsultaatio, kun mä teen puhujille myös, niin kun, että millaisia videoita kannattaa niin tehdä ja näin. Ja tämä kyseinen puhuja, niin hän ilmaisi sitä, että kun hän haluaisi tehdä täydellisiä videoita, mm. että mil, miten hän tekee täydellisiä videoita. Ja mun viesti hänelle oli se, ja myös kaikille on se, että ei tarvitse niin pyrkiä siihen täydellisyyteen, vaan siihen perspektiiviin. Että näytä meille, näytä minulle, että miten sinä näet tämän tilanteen, mitä sinä näet maailman. Et ei tarvi olla täydelliset kuvakulmat ja täydelliset, vaan semmoinen tietty rosoisuus ja, aitous, niin se on monesti paljon, paljon mielenkiintoisempaa kuin semmoinen tyylitelty oh. ja, kuivahko. Oh. noihin videoihin, kun päästiin, niin ja. se oli minulle tosi vaikeaa alkuaikoina niin mitäköhän tästä on aikaa, kun mä rupesin tekemään ensimmäisiä videoita, varmaan viisi vuotta. Ja sitten minut tönittiin siihen niin oikeasti, että rupeat tekee, rupeat tekee. Ja mä olin silleen, että ei, ei, ei. Se ei ollut se, että, että kun mä olisin ollut jotenkin, että mä näytän kauhealta videossa tai jotain. Mutta mä en ole oikein itsekään päässyt siihen niin käsiksi, että minkä takia videoiden tekeminen ei ole mulle vieläkään. Siis sellainen, niin kuin lempipuuha, mm -hmm. vaikka mä oon tehnyt niitä tosi tosi paljon. Mutta sitten jotenkin tuntuu, että, että niin kuin tällä tavalla kun keskustellaan, niin mä oon ihan sujuva. Ja sitten kun mä yritän tehdä jotain video puhu jollekin hemmetin kameralle yksinä, niin, niin sitten se menee sellaiseksi niin kuin ihan takkuiluksi. Sitten se menee niin kuin ihan mahdottomaksi. Et, et sit, mut niin sanat ja muut, en mä tiedä mitä mä puhun. Ja, ja... koska sitten puuttuu se vuorovaikutus. Niinpä. ja silloin jos keskittyy siihen linssiin, niin sit se niinku heijastuu niinku suoraan takaisin. Sä niinku tavallaan tiedostat sen, että sä oot siellä niinku yksin. Niin ja varsinkin puhelimella, kun tekee niin. No, se Et... on ihan kauhean. Oikeesti. Yksi vinkki, mikä voi auttaa siihen, on just, että yrittää mieltää sen, että sä puhut jollekin ihmiselle niinku Aivan. Sen, linsin linssin takana. Mun pitäisi pitäis pistää sinne joku hemmetin pahviha. no se on. on itse asiassa tuli juuri mieleen, Noniin. että pahvihahmo voisi olla aika hyvä. Joo. Voisi Niitähän laittaa nyt suksini. Kor... Jo, laita <laughs> pahvi, <laughs> Joo, laita ihmeessä. Iso kuva Me voitaisiin aika myydä semmoisia paavi, paavinukkeja, jotka voi laittaa takaisin. Mut tuli mieleen tuota korona-aikana, niin, tai no ollaan mennyt edelleenkin sinne, mutta rajoitusaikana, niin, niin tota, karjalainen tota, ä, Käsipallon joukkue niin, niin möi, möi tuommoisia niin kuin pahvinukkeja, että se voi tulostaa niin itse sinne katsomaan koska ei saanut mennä katsomaan niin kuin katsoa sitä peliä. Niin sit sä voit kuitenkin videoit, kun videoitiin näin, niin sä voit olla siellä niin sillä tavalla ne nostivat vähän rahaa enää, mutta sitä voisi olla mielenkiintoista teettää itsestään semmoisia pahvinukkeja. Jos jollekin tulee mieleen, että mistä niitä voi teettää, niin laita viesti, niin se voisi olla. Tehty, tämäkin sali täynnä <coughs> niin <kuin> ihmisiä, <coughs> jotka katsoo. Mutta joo, se on merkittävä ero, että olet niin ihan tällä kvanttifyysiselläkin tasolla, että miellät sä, että siellä on, että sä puhut jollekin, <coughs> vai että sä puhut itsellesi. <coughs> Niin se vaikuttaa sun oman ulosantiin niin kuin ihan älyttömästi. Ihan älyttömästi. Ja kerran mä oon joutunut vetämään yhden sellaisen, tota, se piti olla live-tilaisuus. Se oli jo puolitoista vuotta sitten ee, tota, yksi tilaisuus, joka sitten siirrettiin verkkoon. Ja, ja mä olin, että okei, okay, joo, ei mitään tehdä. Se oli maailman kauhein kokemus. Siellä oli kaksi moderaattoria, jotka mä näin. Mulla ei ollut hajuakaan paljon, kun siellä on paikalla niinkun, niinkun ihmisiä. Ja, ja sitten nämä kaksi moderaattoria, kun ne puuhaili siinä kaikkea niinku omia juttuja sille niin siis mä ajattelin että ei ei että et mä en todellakaan tee mitään verkkoseminaaria. että et en en mä, et mä haluan sen oikean ihmisen siihen Kyllä. kenelle puhuu että mielikuvitus on niin huono että mä pysty kuvitukseen <laughs> Pahvinukkestrategia, joo, se on ihan hyvä. Joo, sit tarvittaisi mm. sille, sitten tarvittaisiin monta pahvinukkea, että näkisin sieltä, ai, siellä on tosi paljon. <laughs> no, tekniikasta ja teknologiasta puheen ollen, niin, niin miten sä suhtaudut presentaatioihin? Teetkö joskus niin PowerPointeja tai keynoteeja? Käytätkö flappitaulua ja tusseja, Onko sulla, onks sulla mitään, mitään työkaluja? Ja jos sä käytät presentaatioita, niin millaisia ne on? Mä käytän PowerPointia, joo. joo. Mutta mulla on pääasiassa siellä niinku kuvi mm. ja sitten joku hyvin lyhyt niinku, ää, lause. Mä oon käyttänyt sarjakuvia jonkun verran kanssa. Mm. Ja, ja tota, ää, mut sitten niinku pienemmät jutut, niin sitten mä vedän joko ihan flappitaululla, että sit mm. mä vaan piirrän sinne tai ei mitään. Joo. Tämä on nyt 55. jakso kun Mä olen melkein kaikilta ihmiseltä kysynyt, että miten suhtautuu presentaatioihin. Ja tietenkin tämä on ehkä valikoitukin tämä ryhmä ihmisiä ja vieraat niin sen mukaan, jotka edustaa sitä samaa ajatusmaailmaa, mutta en ole, en ole tiennyt. En mä tiennyt sun presentaatiofilosofiasta ennen kuin mä nyt äsken kysyn. Mutta ei ole yksikään puhujista, ammattipuhujista tähän mennessä sanoin, että joo, mä kirjoitan sanasta sanan kaikkea, mitä mä tuun sanoa, ja sitten mä selkä yleisöön päin laserpointerilla luen siellä niin sanasta <totilä> sanan sen presentaatiosta. Sitten kaikki sanoo, että kuvia, <totilä> vähän tekstiä, <totilä> ehkä joku käppyrä, niin kuin silloin tällöin, <totilä> mutta se funktio kuitenkin sille presentaatiolle on jotain muuta kuin toimia käsikirjoituksessa. Kyllä. Mä kävin just viikonloppuna kävin öö, seminaarissa, nimeltä mainitsemattomassa seminaarissa, ja siellä oli tällainen niin sanottu tavallinen puhuja, joka teki just tämän. Hänellä oli melkein sanasta sanan kirjoitettu ne aiheet. Ne kaikki tulee kerrallaan, sitten se täyttyy se, se slaidi kerrallaan, siinä on hirveästi Joo. tekstiä. Ja sitten hän niin kolmes neljäs minuutissa käy sen, niin sen slaidin läpi, niin pykälä kerrallaan. Ja sitten seuraava slaidi, sama juttu. Ja näitä slaideja jotkut 12 ehkä tälleen näin. Ja mä mietin niin monta kertaa sen, sen aikana, että siis. Että, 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 hän niin kuin ampuu itsensä jalkaan sillä, että hän tuossa, mä ymmärrän, että voi olla muistiinpanoja, mutta siinä PowerPointissakin on semmoinen ominaisuus, että sä voit laittaa ne, sä voit laittaa ne, ne sun muistinpanot sinne Joo. erikseen, Jou. tai ne voi olla printattuna, mutta ei sitä, että ne on kaikki siellä, niin ei mun tarvi nähdä niitä kaikki, mun tarvi niitä muistiinpanoja, voisit yksittäisiä sanoja, kuvia, jotain muuta. Muuta siihen messiin. Kiva kuulla, että olet olet myös samoilla linjoilla sen kanssa. Koska minusta on niin turhauttavaa nähdä, että puhuja tekee oman elämänsä paljon vaikeammaksi. Ja kun katteli ympäriinsä, siinä oli useita puhujia, jotka tulivat vähemmän slaideja kuin toiset. Niin Ne, jotka olisivat vähemmillä slaideilla ja vähemmillä teksteillä, niin niitä katsotaan. Mm. Heti kun sieltä tulee mm. semmoinen PowerPoint-rykelmä niin sä luet sen niin kuin läpi, etkä sä välttämättä edes hahmota, että mitä tarkalleen se Ei. lukee. Ja, sitten sen jälkeen tulee kännykkä esiin ja sitten niin vähän niin kuin odottaa, että hän menee seuraavaan slaidiin. Ja sitten niin kuin taas katsotaan, että okei, okei, okay, mm -hmm. okay no okei, okei, okay, okay, mä tiedän tämän niin jo. Sit, että sä menetät niin kuin sen, menee menetät sen yleisön. Joo, sillä. se on ihan totta. Niin kysymys kuuluu, että miksi? Joo, kyllä. <laughs> Et en mäkään ollut niin viisas silloin aikoinaan, kun mä aloitin näitä. Että kyllä tässä on niin kuin oikeasti oppinut matkan varrella, mutta viimeiset varmaan neljä vuotta niin ei mulla ole ollut tosissaan isoja kuvia. Ja nyt nyt mulla on, mä löysin niin kuin hyviä sarjakuvia, niin olen käyttänyt niitä, vaikka niitä varmaan saisi Siitä me voidaan keskustella enemmän ja tota, sä, voit, sä voit katsoa mun täydellisen presentaation luomisen verkkokurssi, niin siinä käydään <laughs> myös näitä asioita läpi. Jokainen meistä tekee presentaatioita tavalla tai toisella työssä tai elämässä. Opi sinäkin tekemään parempia, jopa täydellisiä presentaatioita. Täydellisen presentaation luomisen verkkokurssi ammattipuhuja.fi kautta kurssi. Siinä on omat, omat, omat riskinsä aina. Ähm, no sen lisäksi, että tämä on hauskaa ja, ja, ja kivaa ja maata, maailmaa mullistavaa ja kehittävää ja ja filosofista ja spirituaalista ja kaikkea, niin puhuja skene, puhuja business on myös business. Niin miten sä hinnoittelet itsesi ja onko sulla erilaisia asiakasryhmiä riippuen niiden maksukyvystä? On jo erilaisia, joo. Ei, ei, ei voi pitää niin samaa hintaa niin kaikille, mutta se hinnoittelu on se, on se maailman vaikein asia. Hmm. Se on oikeasti. Ja mä tiedän, että että tota, mä ihan, niin kuin mulle on moni sanonutkin että mä olen hinnoitellut itteni ihan alakanttiin. Että, että mikä sun ajatus niin kuin, mistä ihmiset maksaa kun ne kun ne niin kuin kutsuu sut, sut puhumaan hirveä hyvä kysymys Tämä on hirveän hyvä Joo. kysymys, joka jokaisen puhujan pitäisi miettiä, Joo, että mikä jo. on se, mistä ne maksaa, että onko no se me... vaan se aika, koska jos laitetaan nyt, sanotaan, että velottaa 300 euroa tai mm. 600 euroa tai 2,5 mm. tonnia, niin se, se tuntihinta tunt voi tuntua aika isolta, mm. jos se on se, mistä niin kuin maksetaan. Ei, ei mun mielestä, no kyllä, tota... kyllä siitä sisällöstä, siitä, Öö. Oi, vitsi, nyt esitit kyllä pahan kysymyksen Ai kauhean, tätä täytyy oikein miettiä. No mutta jätetään se hautumaan. Tarvii... Hautuma. Tämä oli erittäin hyvä, oikeasti, erittäin hyvä kysymys kyllä, että, että tota, enpä ole tätä juurta jaksain oikeasti pohtinutkaan. Että... Hmm kiitos kun toit esiin Ole hyvä, erittäin että tämä on myös jokaiselle osi. katsojalle ja kuulijalle niin hyvä reflektiopinta, mikä, mikä, on se, mistä oikeasti maksetaan. Niinpä. Tota, um, mä kysyin tuossa aikaisemmin, että mitä mitä, tulisi, tai mitä, mitä, susta piti tulla isona, niin entäs nyt, mitä susta tulee isona? Uh. Mä, mä vähän edelleenkin, mä aina sanon, että mä en oikein tiedä, mikä musta tulee isona. Mm. Että, että kun Tässä on nyt kaiken näköistä projektia, <tosikko> <tosikko> että, et, että tota, et mikä se sitten lopu, lopulta on, koska e, nyt mä suunnittelen jo, tai on, olen päättänyt uudesta kirjasta, mm -hmm. ja, ja tota, se tulee olemaan peloista. Mm. Ja, ja, tota, ja sitten on tuossa startannut myöskin sellainen projekti, että lähden tekemään TV-dokumenttisarjaa yli 70-vuotiaista yrittäjistä. Ja siis, ota tästä nyt sit selvää, mikä minusta tulee. Ja sitä paitsi, nyt starttaa mun oman tota, soololevyn. Mm. Se on ollut sellainen asia, joka, että kun mä vuotta sitten, reilu kymmenen vuotta sitten sain oman äänitystudion, niin silloin mä päätin, että mä teen oman soololevyn. Ja, ja tota, <tosikin> en ole vielä tähän päivään mennessä saanut sitä tehtyä, mutta nyt mä päätin, että nyt on sen aika, että nyt mä rupean tekemään sitä. Että mikä musta tulee sit isona? En mä tiedä! Hmm. Mä annan maailmalle mahdollisuuden ja, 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 ja tota, katsotaan. Mutta no, puhua mä haluan. Se on yksi asia, joo. että mä haluan kuitenkin niinku kertoa positiivisuudesta ihmisille ja vetää naurujookaa ja, ja tehdä kaikkia niitä <lue> Ammattipuhuja-konseptiin kuuluu tällainen uh, triadi tai kolmio. Ammattipuhuja-kolmio jossa on nimensä mukaan kolme aspektia. Meillä on sisältö eli substanssi. Meillä on omat kokemukset eli subjektiivisuus ja meillä on kaikki muu esi esiintyminen eli show. Mm. Niin näin roolipelimäisesti, jossa sijoittaa sijoittaisit itsesi niinku sun hahmoa, sun puhuja hahmo niin johonkin kohtaan tästä kolmiosta, niin mihin sä sijoittuisit ja mikä on se asia, mitä sä halusit kehittää? Eli, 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 yl... eli substanssi, Sub, joo. subjektiivisuus, eli omat tarinat, omat tarinat ja omat, omat, omat niin kuin kokemukset ja show, eli kehokieli, intonaatio, no. presentaatio, tunnusbiisit ynnä muuta. No en mä ihan show-ihminen ole tiedätkö, mä veikkaan, että mä oon aika, aika silleen niin keskellä siellä. että mm. et, et, tota, en oikeastaan voi vetää itseäni oikein mihinkään. Ja minkä niistä sä halusit kehittää kaikista eniten? No, toki se show olisi kyllä aika kiva. niin. mä että tee muun muassa positiivisuusaiheisia biisejä. Se on aika hauskaa. Niinku. <laughs> Et kun kun mä oon nyt tehnyt jo Niinpä. cover -biisi, Mutta tota, mm. Eli version on nauravaa kulkuria elastisen tapaan. <laughs> mutta, sopii, mutta a, sopii, aika hyvin. Mutta, mutta tota, joo. Niin. Se voisi toimia myös hyvin tunnusbiisina kun sä tuut lavalle. Niin tota naurava kulkuri voisi olla aika kova. <tri> ja tuota, toi, mä oon joskus hypnoosi, silloin, silloin, kun mä opiskelin hypnoosia, niin mut vietiin katsomaan itseäni niin tulevaisuuteen, tapaamaan mun vanhempaa minä. Eli mä, olin, mä valitsin, että seitsemänkymppisenä. Ja tota, mä näin itteni, poistaa on huvittavaa, Punasessa pitkässä nahkatakissa jossain isolla lavalla. Tämä on ollut sitten se, hmm. että sitten joskus kun mä täytän 70, niin mä oon sitten pitkässä nahkatakissa jossain isolla lavalla. En mä vielä tiedä mitä mä siellä teen. Sitä ei välttämättä tarvi aina määritellä. Sitä ei tarvi määritellä, mutta, mutta oikeasti nämä on tällaisia hulluja visioita. Hmm. Mä oon ollut vähän hulluja visioiden ihminen ja sitten mä lähden hullunaneena niitä kaikkia ihan älyttömiäkin projekteja välillä. Mm. Se on hauskaa. Elämä pitää olla hauskaa. olen samaa mieltä. Mm. Mm. Mitä sä haluaisit puhujana sanoa asiakkaille tai tapahtumien tai tilaisuuksien järjestäjille? Mitä ne voisivat tehdä eri tavalla, että sinä voisit puhujana tehdä työsi paremmin? Uh olosuhteiden järjestäminen, koska välillä on aika ankeita paikkoja. Niin kuin oikeasti. on ollut välillä sellaisissa paikoissa silleen Okei. Ja tääkö on sitten se paikka niin Joo, okei, selvä. Tavallaan niihin olosuhteisiin oikeasti, niihin kannattaisi kiinnittää huomiota. Mm. Että, tota, että, ne olosuhteet olisi kunnolla. Että et, ei ole esimerkiksi, että kerrankin on ollut sellaisessa tosi niin kuin, suorakaiteen muotoisessa isossa hallissa ja siellä oli, olisiko siellä ollut joku parisataa henki, henkilöä ja sitten siellä oli niin kuin, äänentoistona oli sellainen tai joku Bluetooth-kaiutin. Ei, oli sellainen niinku hemmetin vanha joku kaiutin, joka oli siis lattialla, sitä ei edes saanut ylös. Ja, sitten, ja se pätki koko ajan. Siis se pätki koko ajan. Että loppujen lopuksi siitä ei tullut yhtään mitään. Siis et niinku sitten mä vaan totesin, että hei, nyt on parempi vetää ilman mitään. Niinku että et, et kun kaikki vaan oli, et, hei pätki ei saa mitään selvää ja, ja, ja tota. onneksi mulla on kuuluva ääni, niin mä sain kyllä sen sitten niin kuin vedettyä, eh, mutta 200 hengille isossa tuollaisessa hallissa, niin, niin, niin tota, siinä joutuu oikeasti pistämään äänivarat kyllä koville, että et, niin kuin <tämmäriä> Nämä tällaiset olosuhteet, että siellä olisi se äänentoisto, kunnollinen äänentoisto, ja sitten niinku oikeasti mietittäisi se, Jee. että missä paikassa. Et jos puhuja tilataan paikalle, niin, niin. sillä olisi niinku oikeasti mahdollisuudet siihen. Et kyllä ne olosuhteet on, on, on tosissaan. Se on sellainen asia, mm. mihin pitäisi kiinnittää huomiota. No mitä oot mieltä tämän päivän olosuhteista? No tämähän on ihan loistava. <tämmäriä> siis tällaisissa paikoissa on tosi kiva kiva tota, käydä puhumassa, jossa on akustiikka on kunnossa ja kaikki Joo. tällaiset. Että. Kyllähän se vaikuttaa sekä, sekä yleisölle että puhujalle. On Joo. hyvä luoda puitteet. Ja ei se ole, eikä se ole aina rahasta kiinni, että niin mm. niin niin äh, niin niin ei tarvi olla ihan taivaista repästy kaikki hifi ja superhifi, mutta se on niin perus ei, perus. Hyvä. ja Monestihan näissä on, niin kuin, tässä on tosi hyvä, kun tämä on tämmöinen auditorio, ja tässä on hyvin rakennettu niin kuin valmiiksi kyllä, kyllä. myös kuvauksiin, että ei tarvitse Joo. laittaa takavaloja, vaan ne on suoraan tässä tässä niin kuin valmiina, mutta tota monessa paikassa niin joutuu vähän kikkailemaan. Mutta tota jos kerran, mä vähän sitä mieltä, että jos kerran tekee, niin sitten sit tehdään, tehdään niin kuin kunnolla. Et aina pitäisi mun miettiäkin, että, että onko tämä nyt niin live-tapahtuma. etenkin tämän päivän nyt, kun on ollut, ollut pandemia ja tällainen, ja aika monet on miettinyt, että onko oikea Tapa hoitaa tämä nyt live-tilaisuutena. Mm. Ehkä jotain hyväkin tästä, tästä pandemiasta on syntynyt siinä mielessä, että ollaan jo miettiä, että voiko tämän hoitaa videosarjana, voiko tämän hoitaa webinaarina, voiko tämän hoitaa mm. hybriditilaisuutena, vai onko tämä live-tapahtuma. se tavallaan tasokin nousee, kun tehdään, niin sitten tehdään kunnolla. Joo, kyllä. Ja kun tekniikkaa kuitenkin on olemassa tänäkin Joo, päivänä, että ei tarvitse vuokra, <suh> vuokrauskin on niin pieni osa sitä kokonaisuutta. On. Mutta noita tosissaan monta kertaa, kun yritystapahtumia varsinkin, kun viedään sellaisiin paikkoihin, että ne on juhlatiloja, Kyllä. juhlatiloina ihan ok, mutta sitten jos puhutaan jostain, just niinku, että siellä on joku presentaatio, niin sitten ne onkin niinku, ne saat, ne on niinku ihan kauheita. Just näin. Niitä ei ole suunniteltu no. sellaiseen tilaisuuteen. on, toi on hyvä, hyvä pointti. Ja miettii myös, että jos me otetaan puhuja tänne, niin onko tämä oikea? Niin. tilaisuus, niin. ettei tarvi niinku änkeä sitä, Joo. vaan sit mieluummin, jos se on juhlatila, niin sit pidetään sit juhlatila, Niinpä. otetaan bändi sinne Niinpä. tai joku stand up tai jotain tällaista, että miettii, että me voidaan laittaa sen, sen, sen keynotein sitten vaikka videoidessa kunnolla ja laittaa sen jälkikäteen mm. sitten sähköpostilla tai jotain. Hy, tosi hyvä pointti. No miten sitten, tota, mitä sä haluaisit puhujana ja valmentajana sanoa muille puhujille, miten ne vois kehittää, jos joku nyt kuuntelee tätä ja on vasta aloittava ammattipuhuja tai jopa kokenut kehäkettu, niin, niin sun omasta kokemuksesta, mitä sä voisit jakaa? No, jos on vasta-alkaja, niin mä antaisin neuvoa neuvovaa, että pitää käydä puhumassa. Ja aloittaa niistä pienistä ryhmistä, oikeasti, hmm. että saa sen saa niinku tuntuman siihen ja, ja, ja saa sen oman esiintymisjännityksensä pois. Ja, ja sitten niinku, isommille areenoille, mutta pitää vaan uskaltaa hypätä. Et niinku tekemällä oppii. Niin. Ja sitten jos vähän, vähän käy jossain valmennuksissa siitä, että jos kaipaa niinku tietoa, just, että miten presentaatio tehdään tai jotain muuta, niin, tota, niin kun sitä tietoa on saatavilla, mm. vaikka kuinka paljon, niin pitää vaan nähdä vaivaa. Et kyllä, mun mielestä ää, niin mun luennot, puhujatilaisuudet on sellaisia asioita, että Kyllä niihin kannattaa niin kuin valmistautua puolella. Hmm. Ja niin kuin vertaistukea kysyy sitten muilta, niin, muilta ammattipuhujilta, joita niin, käy, käy valmennuksissa, tilaisuuksissa. Nyt kun tämä on tulossa takaisin jonkinnäköiseen normaaliin, niin mietitään, että miten me voitaisiin omalta osalta myös auttaa tätä puhujakulttuuria luomalla erilaisia valmennuksia ja sparaustilaisuuksia ammattipuhuja piiri missä sit pääsee niin sparrautumaan niin keskenään ja näin Et se, on, se on tosi tärkeää että ja et rohkeasti myös käy, jos joku käy katsoa sun, sun puhetta, niin jos on oma fiilistä ja omaa kokemusta puhumisesta, niin voi ihan rohkeasti tulla sanoa, että hei, Kyllä. mä kiinnitin huomiota tällaiseen. Ehdottom niin? ky ehdottomasti. Se olisi, se olisi tosi kivaa, että joku oikeasti, joku toinen puhuja tulisi sanomaan, että ootko muuten koskaan miettinyt tota asiaa hmm. esimerkiksi tai muuta. Vitsi, se olisi tosi hienoa. Niipä. Ja sitten ylipäätään... Niin kuin Puhujille, että pitäisi käydä mahdollisimman paljon kuuntelemassa, katsomassa muita puhujia. Koska aina oppii, aina on silleen, että niin ai toi teki tollasen jutun, että onpas mielenkiintoinen. Hei, joo. että joo, et, mä... et, et, joo, ton mä, voisinkin, mä voisin kokeilla. Tota. Kyllä. Sitä mä oon käyttänyt kyllä, että mm. mä oon kiertänyt niin paljon kaikenlaisia mm. seminaareja ja tapahtumia, mm. että, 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 että olen tällainen niin kuin, tuota, Kyllä. mallittaja. Joo. Otan oppia niin kuin, sieltä, että mitä mä näen, mitä mä koen tota, hyväksi. Tota tehdään aivan liian vähän ja taas viitetään tuohon niinku stand-up-maailmaan, niin siellä, siellä tota tehdään sitä paljon, että stand-up-komikot hmm. käy katsoa toisensa keikkoja ja sitten niitä löytää backerista sitten sen keikan jälkeen jakamassa ajatuksia ja mielipiteitä ja just kyselemässä joskus niinku, suoria, niinku, aika kiusallisia kysymyksiä, että miksi sä teit on tolle ja olet miettinyt että se on semmoinen hmm. niinku, luova prosessi, niinku, yhteisöllinen prosessi. Ja mä kaipaan sitä ihan hirveästi tänne ja hmm. olen tässä monta kertaa tätä podcast Kausien aikana tätä niin peräänkuuluttanut, että, että menkää enemmän toisten keikoille ja puhukaa niin kuin avoimesti ja menkää rohkeasti backerille, koska mä näen tapahtumia, etenkin ennen tätä aikaa, niin, niin kun kävin paljon tuottamassa tapahtumia, kävin itse myös niin siellä on ne tietyt ammattipuhujat, jotka on siellä takarivissä tai eturivissäkin katsomassa niitä keikkoja. Ne on ne, jotka Joo. menestyy. Ne, ne käy Joo. katsomassa paljon Joo. paljon niin kuin muiden juttuja ja, ja käy vuorovaikutusta. Että siihen pitää vaan niin itse itse mennä. No muista ammattipuhujassa puheen ollen, niin ketä sä haluaisit nähdä? tai kuulla ammattipuhuja podcastissa, kenen tarinaa kiinnostaa. Voi olla tällainen lava ammattipuhuja tai joku muu ihan eri sektorilta. No mulla olisi yksi ulkomaalainen nimi mielessä, mutta okay. häntä tuskin <laughs> Ei, ei mikään ei ole mahdotonta. Ei, ei ole. Nick Wojcik. Ai vitsi. Kyllä. Hänet mä haluaisin. Oh, tämä, oikeasti. siis, alun perin mm. tämä ammattipuhuja podcast oli siis kansainvälinen ajatus tehdä englanniksi. Mutta sitten tuli tämä pandemiatilanne Joo. ja näin. Ja matkustaminen rajoittui ja ulkomaan keikat vähentyi, niin tota, mä päätin sitten, että mä katson niin Suomeen, että mitä täällä niinku on. niin mä oon nyt sitoutunut tekemään sata jaksoa tätä. Nyt ollaan vähän yli puolessa välissä. että viimeistään sitten, kun tämä on hoidettu, niin sitten tehdään myös tota, ainakin joitain englanninkielisiä. Ja Nick on kyllä äärettömän hyvä, mm. hyvä puhuja. Ja tota... Ihan ihan kerta kaikkiaan. Mm. Ihan lemppari. Sieltä, sielt löytyy hyvin. olisi nyt Suomesta? Mielestäni niin. Mielellään sellainen. semmoinen elossa oleva ja, ja tota, ee, Jarno suomekin. Laasala okay. oli itse asiassa äh, hänet näin tuolla... Dudsoni. Laasala, Dudsoni, joo. joo. Hänet näin tuolla, tota, tuolla, tuolla yrittäjäpäivillä. Ja hän teki minuun kyllä niin kuin, vaikutuksen. Että, hmm. tota, Hyvä idea. Hän oli kyllä, niin kuin, hän kertoi Dutsoneiden tarinaa ja muuta, mutta hän oli jotenkin hyvin selkeä ja niin kuin, tykkäsin. Sitten tällainen, jos, jos hänet saisi, hän ei ole kauheasti julkisuudessa, mutta tota, on, on todellakin puhuja on tällainen kuin kimmo toivakka. Hmm. Kirkkonut. Noin. Pidetään mielessä. Hän on värikäs tapaus. Okei. Okay. Nä, näitä kyllä löytyy ja hy hyvä, hyvä, niin, ettei kaikki ole pelkkää harmaata. Pian on tulos. Eikö se on nyt viikonloppuna tulee tuota, vuoden harmain päivä? Tulee vai? Joo, 13. Okay. päivä. Oh. No niin, tuli vaan, tuossa tuli vaan mieleen. Olen tässä läpi kausien kysynyt, kun me ollaan tehty tätä niin kuin viime, viimeksi syksy, syksystä lähtien, tai 2021 lähtien, niin että jos olisi suora korvanappiyhteys päättäjiin, niin, niin mitä sanoisin, mitä on mieltä näistä rajoituksista. Mutta nythän rajoituksia on ainakin osittain purettu, tai ei ole kansallisella tasolla, on, on paikallisesti erilaisia, jotka, jotka rajoittaa tiettyyn määrään, mutta siis meidän alapuhuja tapahtuma -ala, niin ei, ei ole merkittäviä rajoituksia tällä hetkellä, mutta on, on tämmöisiä tulevia rajoitteita, on koronapassia ja on kaikkea muuta, niin miten sä suhtaudut siihen, että miten meidän elämää rajoitetaan mahdollisesti tulevaisuudessa? Mä en ota oikeastaan tohon kantaa. Musta on niinku surullista, että, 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 on paljon ihmisiä, jotka ei pääse tekemään työtään. Mutta tota, kun asioilla on aina puolensa ja puolensa, niin on tosi vaikea Vaikea niin kuin siihen ottaa kantaa. Että toivon kyllä hartaasti, että tämä Suomi ihan oikeasti avautuu kunnolla, koska nyt ainakin huomaa sen, että osa yrityksistä on vielä tosi varovaisia. On joo. Että tilaisuuksia ei järjestetä, että on ihan murto-osa vasta. Joo. vasta niin kuin, että, ja ja että... toiset näyttävästi menee silleen niin kuin ihan toiseen suuntaan, että nyt järjestetään, kun kerran saa joo, järjestää joo. isosti. Joo mutta että et, et se on se ha, haitari tavallaan on tosi laaja vielä niinku se että toiset ei uskalla järjestää vielä mitään ja sitten toiset painaa jo menemään. Et minäkin on ollut niinku, tilaisuudessa jos meitä oli 1200 ihmistä että että tota, et, kyllä tämä Suomi onneksi alkaa avautumaan. Ja, ja mun mielestä siinä mielessä se kor koronapassi on niinku hyvä että jos se kerta takaa sen että pääsää edes jonkun verran järjestämään niin, järjestää noit, niin niin liputan sen puolesta, että pääsee edes jotakin. Heillä mm. on kauhea kasa muusikoita ja, ja muita esiintyjiä, jotka odottaa niin kuin oikeasti vielä, että pääsisi. Kyllä. Pääsis lauteille. Lauteille. Kyllä lauteet on ollut aika kylmiä nyt viime Lauteet on ollut tosi kylmiä. Ihan liian kylmiä. <coughs> no, mistä sä haaveilet? <coughs> Apua. Taas tuli vaikea kysymys. Mä oikeastaan tällä hetkellä... Tota, mä luettelin sulle näitä mutta mm. aika paljon, että mä saan sen mun kirjan tehtyä ja sitten tätä dokkarisarjan Kyllä. ja tämän levyyn ja kaikkea ja oikeastaan Punainen ne, nahkatakki. Punainen laula. nahkatakki, kyllä joo. Että kyllä ne on mun, oikeastaan mun niin ku, niin ku sellaisia hmm. työsaralla niin ku, sellaisia haaveita, että oma henkilökohtainen elämä on tällä hetkellä vähän solmussa, mutta kyllä sekin sieltä <lapsi> siitä, mä, siitä mä haaveilen, että sekin selviytyy. No niin. Ehkä se sitten lovisassa sieltä selviää. <lapsi> joo, sitten. <mä> toivon. <lapsi> <lapsi> Jos kiteyttäisi sun elämää, sun filosofiaa, sun, sun sisästä maailmaa yhteen lauseeseen, yhteen aforismiin, yhteen lausahdukseen, niin mikä on sun motto? Positiivisuus vie elämässä eteenpäin ja nauru kuuluu kaikille. No niin, se tuliko apteekkihyllistä. <Syki> Aivan tähän loppuun vielä vapaa sana, mitä sä haluat sanoa mulle, katsojille, mitä haluat vielä nostaa, vielä muistuttaa, inspiroida innostaa. Aseta itsellesi hulluja tavoitteita ja paina menemään kohti niitä. Kiitos oikein paljon vierailusta. Tämä oli hyvin, hyvin se on tunne jo heti vatsalihaksissa. Että tämä, Kiitos Kristoffer. Tämä, tästä... tämä oli kyllä tosi kivaa. Kiitos. Toivottavasti nähdään taas pian pyörteessä. Ehdottomasti. Puhumisiin. Ja nauramisiin. Ja nauramisiin. Koulutusta, inspiraatiota, vinkkejä ja yhteisöllisyyttä ammatikseen ja ammatissaan puhuvalle. ammattipuhuja.fi